Kuopion Joonas Turunen. No niin, täältä jatketaan taas. Selostajaparina One Silveira, Keitsin toimitusjohtaja. Ja toisella puolella kaikkien aikojen paras Aleksi Nurminen. No niin, nyt loppukehut sitten. Joo, jatketaan miesten raskaassa sarjassa. Punaiseen kulmaan Matias Anttila, Finfighters Gym. Painoa sellainen keveät 133 kiloa. Kyllä, ja kuvissa esiintyy tällä hetkellä MMA Kuopion Joonas Turunen, joka painoi sen reilu 30 kiloa vähemmän kuin vastustajansa. 94,6 on merkattu Joonas Turusen painoksia. Pituutta 175 senttiä, ikää 32 vuotta ja ottelusaldo amatööreissä 5 voittoa ja 2 tappiota. Lassi Minkkinen laskee Joonaksen häkkiin. Kaikki on tarkistettu ja valmista. Väkevän näköinen fysiikkakaveri. Tulee vähän Brock Lesnar mieleen. Totta. Kukas meillä Aleksi tulee tänne punaiseen kulmaan? Punaiseen kulmaan tulee Matias Anttila Finfighters Gymiltä. Tosiaan koko kaverilla ihan reippaasti 133 kiloa, pituus 184. Ikä näyttäisi olevan 25 vuotta. Rekordissa näkyy 1 voitto. Ei muuta. Eiliseltä on ainakin kavereilta ottelut. Matias Anttila otteli meidän kaveri Kastriot Mehaa vastaan. Voitti sen Norten South-kuristuksella ensimmäisessä erässä. Ja Joonas Turunen otti myös ensimmäisen erän lukotuksen Jani Uusitaloa vastaan. Giljotiinikuristus. No niin, se on hyvä. Molemmat kaverit on säästellyt vähän kestävyyttä tähänkin matsiin. Ja Mikko Aaltonen pistää matsin käyntiin. Oli ainakin, no mitä isoilta äijiltä voi odottaa, niin muutenkin tulee varmaan aika rohkeat tekemistä, mutta toi Anttila, niin ainakin Kastriot Mehaa vastaan, niin lähti rohkeasti prässään ja lyömään, että varmaan sitä myös odotettavissa tässä. Joonas Turusella kevyempänä kaverina heti alkuun hyvä sivuliike ja ennakkoluulottomasti lähtee esimerkiksi etupotkulla tönimään suurempikokoista Matias Anttilaa. Joo, kyllä tuohon täytyy yrittää keksiä vähän jotain eri reseptiä, kun mennään iholle ja kyllä lähtee lyömään. Että kaveri on sen verran kookas ja sen verran muutenkin koko eroa näiden sällien kesken. Että vähän täytyy kehitellä jotain uutta. Hyvä liike ainakin tähän mennessä Joonaksen. Näin on ja sen verran sitä painoeroa on, että Joonaksen ei missään nimessä pidä jäädä kyllä clinchiin tai kasa alimaiseksi tätä melkein 40 kiloa painavampaa Matiasta vastaan. Kyllä se vähän näin menee, että Anttila lähtee prässään ja menee eteenpäin ja Turunen väistelee ja sieltä hienosti heitti Anttila maahan ja löikin pari kertaa perään. Nyt siinä on giljotiini. Mut nyt käy juuri se, mitä Matias Anttila haluaa varmaan tehdä. Päästä päälle ja käyttämään tätä koko eroa hyväkseen. Väsyttää selkeästi nopeampaa ja paremmin liikkuvaa Joonasta kovalla prässillä päältä. Sama taktiikka oli eilen Kastriot Mehaa vastaan, että siihen päälle kun päästiin, niin siellä on todella vaikea lähteä ulos. Ja sellaisena pikku sivuhuomiona voi myös sanoa, että ei ollut ihan se perinteisin Norten South-kuristus. Että ei tainnut ihan kuristuksena tulla, vaan tuonne Norten Southiin kun Matias pääsi, niin siinä on sen verran massaa kaverille, että sillä kun lähdetään tukahduttamaan kaverin naamaan, niin siellä on aika ikävä olla. Voin kokemuksesta kertoa. En Matiaksen alla ollut, mutta muiden isojen kavereiden kanssa on tullut painiskeltua. Varmasti näin. Ja kyllä toi Matias näköjään tuolla matossa kuitenkin on kokoonsa nähdä aika ketterä, koska hyvin kohentaa omaa positiota ja nyt on jo siellä sivussa. Mutta huomiona myös Joonas Turunen tuossa silloin kun oli full guardi, niin haki hienosti mounttaa, todella näppärästi. Kyllä, todella teknistä tekemistä isoksi kaveriksi. Ei näyttänyt 130-kilosen mountilta. Ei todellakaan. Salaman nopeasti. Hienosti. Ja liikkuu mukana. Hienosti yritti hakea selän, mutta Joonas hienosti. Ja nyt tulee kova pommia saidista. Vahvaa lyömistä Turusen. Eikö häffissähän siellä vielä ollaan, joo. Aktiivista tekemistä nyt Turuselta tässä päällä. Turusen ei kyllä ole nyt yhtään varaa antaa Matiakselle tilaa, koska on nyt hänen kannaltaan hyvä paikka olla. Muutama kova lyönti vielä tähän erän loppuun, niin kyllä. Siinä tulee hyvä dominointi tähän loppuun Turuselta.
Melkein 100-kilosen lyönnit on tuosta selästäkin aika kovia. Vahva lopetus Turuselta, todella vahva. Näyttää hyvältä tuomarien silmissä. Matias vähän pettyneen näköisenä menee takas sinne kulmaan. Vaikka hyvä erän alku olikin, mutta varmasti vähän tuntuu, kun pääsi kääntyy hommat toisinpäin. Joonas Turusen näkymät on valoisat. Mun kirjoissa ainakin valoisammat kuin mitä tuossa erän alussa ajattelin sen takia, että kun se pahin mahdollinen skenaario tämän koko eron vuoksi toteutui, eli Joonas joutui sinne Matiaksen alle, niin onnistui kuitenkin löytämään sieltä sitten avaimet päästä ylös ja haki hyviä positioita itse ja lopetti päältä, että ei tarvitse niin paljon näköjään pelätäkään sitä mattoon joutumista. Kyllä hienosti vältti vaaratilanteet siellä ja siinä näkyy vähän highlightia Joonaksen roimimisesta. Todella hienosti käänsi Matiaksen matto. Ja siinä se oli nätti mautti kyllä Matiakselta. Todella ketterä maunttaus. Kyllä. Tämä koko erä todennäköisesti tekee sen, että Matias Anttila väsyy varmasti nopeammin kuin Joonas Turunen. Kyllä toi 40 kiloa enemmän painoa, mitä pitää koko ajan itse siirtää, niin jossain kohti alkaa tuntua. Kyllä. Ja eikä meidän olisi pitänyt olla näin yllättyneitä tuosta Anttilan mountauksesta, kun brasilialaisen jujutsun purppuravyökaverilla on tosiaan onni. Kyllä. Nyt aika vahvasti rymistellään. Kyllä, vahvasti rymistellään sinne häkkiin päin. Kolisi aika hyvin tää. Jamba Ilonen kulmalla tuolta toimitsijapöydältä niin nosti äsken kädet suojaukseen. Turunen hakee giljotiinikuristusta. Hyvin kierrähtää Anttila pois sieltä. Kokemus paistaa. Siinä oli vähän erikoisempi escape. Hyvin jakaa lyöntejä tuosta päällipositiosta. Anttila on kilpparissa eikä hirveästi pääse parantelemaan positiota. Nyt pääsi ylös. Rohkeita iskujen vaihtoa molemmin puolin. Nyt on villin näköistä. Kyllä. Nyt on kaikki tai ei mitään. Kyllä. Nyt tulee hyvin antaa korville siitä. Joonas Turunen jakaa isällisiä korvallisia. Ja saako sieltä takakuristuksen haettu? Ei ole selkä kunnolla varmistettu. Ei onnistu. Ei, oli sen verran leualla vielä tossa. Taas hakee giljotiinikuristusta. Hienosti pyörähtää taas Anttila selälteen. Siellä selkeästi harjoiteltu. Joo. 1,5 minuuttia erää jäljellä. Tempo on ollut kova. Matiaksen pitäisi nyt jaksaa liikkua. Ei voi jäädä tuohon makaamaan hetkeksikään, koska vaikkei tuomari keskeyttäisi, niin se syö kyllä omia voittoja. Taas hakee RNC:tä siellä. Nyt on lähellä. On leuvan päällä Leualla vielä, on kyllä, mutta kyllä siitäkin voi isot pojat saada paljon puristusta. Saako sen sujautettua leualle? Ei. Sitkeästi Matias puolustaa. Kyllä. Aktiivisesti Turunen hakee kuristusta selkäpositiosta. Toisaalta toi on toi RNC hankalampi hakea kaverista, joka ei hirveästi kirahvia muistuta. Hyvin puolustaa Anttila ja pääsee pyörähtää sieltä päälle. Todella kaunista tekemistä. Isot pojat jaksaa hienosti kyllä. Tilanne pysähtyy hetkeksi siihen avoimeen guardiin. Suodaan raskassarjalaisille oikeus pieneen hengenvetoon välillä. Kyllä. Mutta eivät kyllä näytä käyttävän tätä meiltä tullutta lupaa hengittelyä. Siellä Turunen hakee kimuraa. Saakin otteen. Ja hienosti. Saa hienosti sviipattua. Taas vahva lopetus Turuselta. Kyllä. Hienosti kyllä kääntää ehkä vähän eriä tuomareiden silmissä kyllä Turunen. Molemmissa erissä on päässyt vahvaan lopetukseen Anttilaa vastaan. Nyt on molemmilla tankki aika tyhjä, ainakin hetkellisesti. Kyllä. Sitten kolmannen erän energiat ruvetaan kaivamaan sieltä tahdonvoimasta ja sisusta. Anttilalla vähän nenävuotaa, mutta se on tuiki tavallista vapaaottelussa. On siellä Turunenkin puhki. Aivan varmasti. Ei ole Temmon puolesta kyllä ollut sellainen ehkä perinteisemmästä päästä raskaan sarjan matsi. Ei, kyllä positiivinen yllätys. Positiivinen yllätys. Pystys on rohkeasti pistetty puolia ja toisia. Molemmille selkeästi tuota matto-osaamista, niin hyvän näköistä. Kyllä kelpaa Suomen lähettää, jompikumpi näistä edustaa Suomeen MM-kisoihin Vegasiin. Varmasti. Ja kardio on molemmat tehnyt kyllä
ei yleensä tämän Temmon matsia noin raskassarjalaiset niin ihan samalla tapaa pysty vetämään. Katsotaan riittääkö kolmanteen asti. Viimeinen erä lähtee. Ja nyt on selkeästi kyllä heti alusta näkee, että tempo on kyllä toinen. Oliko potku alasuojaa vai mistä siinä on kyse? Hammassuojat lähti suusta. Antakaa miehille ekstra minuutti. Ei, kyllä siinä on sen verran painettukin 2 ekaa erää, että kyllä tässä olisi kevyempikin kaveri kyllä syvissä vesissä. Edelleen Matiaksella toi sivuliike on selkeästi parempi. Ei, anteeksi, Joonas Turusella tarkoitan. Sinisen kulman MMA Kuopio Joonas Turusella. Sieltä tulee hyvin takakäsi läpi. Turunen pistää hyvää pystyottelua. Alapotkukilpailut. Kyllä. Väittäisin, että kaverit alkaa olla sen verran väsyneenä, että se kuka nyt pääsee päälle, niin se saattaa hyvin pysyä siellä loppuerän. Joo, kyllä nyt ei olla hirveästi tehty mitään, mutta kyllä mä veikkaan, että toi sun edellä mainitsema skenaario, kun tapahtuu, että jompikumpi saa vaikka tonttiin, niin kyllä se voidaan mennä aika passiivisissa tunnelmissa loppuun saakka. Sieltä se tulee, Turunen saa kyllä käännettyä Anttilan sinne alas. Nyt vaatii Matiaks Anttilalta kovaa tahdonvoimaa se, että nostaa ylös vielä, jos yhtään pääsee Turunen laittaa painoa päälle, koska kaasua ei tankissa enää mainitsemisen arvoisesti ole. Kilpari asti noustu, mutta siihen vähän liike pysähtyy. Hyvin saa lytättyä Turunen Matiasta sinne tonttia. Nyt jakaa pahaa mieltä korville. Aalto on aika lähelle, ettei keskeytä tätä ottelua. On, jos ei Matias Anttila rupea pikkuhiljaa hakemaan tuolta parempia oltavia itselleen, niin Aalto sen pakko keskeyttää. No niin. Hienosti nousi ylös. Kyllä. Löytyi vielä se ekstra rutistus. Ei meidän pitäisi olla näiden isojen kavereiden kohdalla näin pessimistisiä, koska kyllä sieltä näköjään kaivetaan kuntoa. Tahdonvoimapankista jos vielä muualta. Kyllä. Kulmasta komennetaan tekemään töitä. Siitä tuli aika hepponen alasvienti. Turunen vie Anttilan tonttiin ja lähtee lyömään kylkiin. Jos näillä sävelillä lauletaan loppuun, niin kyllä se on Joonas Turunen, kuka nyt sitten kullan lunastaa. Kyllä. Ei ole hirveästi enää erää jäljellä ja Turunen on dominoivassa positiossa ja jakaa sitä kuuluisaa pahaa mieltä. Vaikea nähdä, että Anttila nousisi tosta enää. Vielä jaksaa lyödä vahvasti. Kyllä Anttila sinnittelee vielä. Se oli siinä. Mikko näki riittävästi. Ihan oikea keskeytys, koska nyt oli jo ton koko luokan kavereiden pommeja jaettu aika reilusti ja ei näyttänyt nyt siltä, että Matias olisi sieltä ihan äkkiä noussut ylös. Joo. Ei se välttämättä olisi tohon loppunut, mutta silleen säännöissä se katsotaan, että jos kaveri ei fiksusti puolusta itseänsä ja paranna asemiaan, niin tuomari pistää pelin poikki. Kyllä. Tuomarin tehtävän pitää huolta siitä, että molemmat ottelijat pääsee terveenä jatkamaan uransa. Se on tärkeintä. Kaiken kaikkiaan tosi komea raskaansarjan matsi. Kyllä. Joonas Turunen ansaitusti vie kullan Kuopioon. Joo. Kyllä mä ainakin näillä näytöillä uskaltaisin kaverille kisapassin leimata. Suomen mestaruus Matias Anttilalle, Finfighters Gym. Ei, anteeksi, iso virhe. Joonas Turunen, MMA Kuopio. Hopeaa Matias Anttilalle. Pronssia ainakin Kastriot Mehalle. Ollaan puutteellisilla tiedoilla liikenteessä. Isot pahoittelut siitä. Sieltä saapuu myös pronssimitalistit. Jani Uusitalo myös pronssia. Kastriot Meha, Jani Uusitalo pronssille. Hopeaa Matias Anttila, Finfighters Gym. Kultaa Joonas Turunen, MMA Kuopio. Turun FFG vei nyt sit raskaasta sarjasta 2 mitalia. Jani Uusitalo ja Matias Anttila, hopea ja pronssi. Kyllä. Pakko antaa sen verran isoa kättä meidän seuraa omalle Mörssärille, Kastriot Mehalle, joka siis teki debyyttinsä eilen SM-kisoissa. Kaveri ei hirveästi väistele ja kyllä antoi Matias Anttilalle
kovan alunkin siihen, että hattu päästä kaikille. Onnittelut voittajille. Vapaa-ottelu Suomen mestaritassa yli 93-kiloisten painoluokassa on Joonas Turunen MMA-vuotias. Seuraava ottelu naisten 56,7 kiloisten sarjassa. Punaiseen kulmaan Tiia Kohtamäki GB Gym ja siniseen kulmaan Anette Österberg BJJ Center Helsinki. Punaisen kulman GB Gymin edustaja Tiia Kohtamäki on 158 senttiä pitkä, 30 vuotta vanha ja ottelusarja pitää nimenomaan, suokaa anteeksi, mä olisin ajatellut puhuneeni tässä näistä miesten sarjoista, missä sillä ei ole niin paljon merkitystä. Kyllä. Amatöörisaldo Tiia Kohtamäellä on 1 voitettu ottelu ja 4 hävittyä ja lajitausta tulee nyrkkeilyn puolelta. Tiiakin selkeästi parempi ottelija rekordiinsa nähden, että mitä itsekin nähnyt sitä silloin tällöin reenailemassa GB Gymillä tai meidän omalla salilla Tinaakin vastaan, niin erittäin vakuuttava naisottelija ja erittäin vakuuttava fysiikka myös. Kyllä vaan, ja Anette Österberg on BJJ Centerin edustajia, saapuu sieltä siniseen kulmaan ja otetaan ensimmäisenä häkkiä. Ja siellä on Jaakko Dalbakka avustajana ja onko Joni Salovaara myös? Kyllä taitaa olla joo. Ja Aneten lempinimenä toimii Bimbo. Ei ole mun antama lempinimi, mutta melko rohkea mies, kun tuolla tavalla menet suorassa lähetyksessä sanomaan. Kyllä. Anettekin on 30 vuotta ja pituutta löytyy 169 senttiä. Rekordi 3 voittoa, 1 hävitty ottelu, mutta erittäin meritoitunut hainyrkkeilyottelija. Anetella on siellä vähän tullut edellistä ottelusta kolhuun, kun tollanen kiva panta löytyy päästä. Ja sitten saapuu punaisen kulman Tiia Kohtamäki checkpointille. Katsotaan jälleen, että hammassuojat, alasuojat, säärisuojat ja hanskat on asianmukaiset ja vaseliinia ei ole muualla kuin kasvoissa. Muutenkin otteluasusten täytyy olla sääntöjen mukana ja mikäli nämä täyttyvät, niin Tiia lasketaan häkkiin ja saadaan pian selville, että kuka on 56,7 kiloisten naisten Suomen mestari kuluvana vuonna. Todella hyvässä fyysisessä kunnossa molemmat leidit. Tiialla näkyy kyllä vankka urheilutausta nyrkkeilyn puolelta, että fysiikka on sen mukana ja sama pätee kyllä Anetteen. Että molemmat harjoittelee todella kovassa seurassa. Aneten treenit varmaan monelta osin kuuluu Hard Knocks Helsinki ammattilaistalli kisaurhojen seurassa ja Tiia Kohtamäellä Primus Fight Teamin porukassa. Ainakaan harjoitusvastuksista ei jää kiinni. Ei. Molemmilla on hyvä pystyottelutausta, niin varmasti lähdetään alkuun vähän mittailemaan ja tarkasti kattelee kaverin jipot ja sitten pikkuhiljaa lähdetään purkaa sitä palapeliä. Tässä tullaan näkemään nättiä pystyottelua varmasti, koska molempien tausta tulee nyrkkeilystä tai tainyrkkeilystä. Sen näkee heti tuosta keveästä liikkeestä ja etäisyyden hallinnasta ja tällaista kypsästä vastustajan arvioimisesta ennen kuin ruvetaan roiskimaan. Kyllä. Tiia Kohtamäkihän pääsi suoraan finaaliin arvalla, mutta Anette ehti eilen ottaa yksimielisen tuomaripäätöksen Annu Ristimäestä. Ja siitä nuo kolhut päässä. Joo, ja noita Anette Österbergin merittäjä tai nyrkkeilypuolella en nyt ulkoa muista, mutta tiedän, että siellä on pitkä kokemus ja väittäisin, että myös mitaleita. Ihan oliko jopa kansainvälisen tason mitaleita myös. Joo, kyllä mä muistelisin kanssa näin, että olisiko EM-kisoissa ainakin jollain tasolla tultu käytyä, että kyllä siellä kisakokemusta löytyy. Näin on, ja siirtyminen vapaa-ottelun puolelle on kuitenkin melko tuore. Sitäkään ulkoa muista, mutta väittäisin, että olisiko korkeintaan vuoden verran ensimmäisestä kisasuorituksesta vapaa-ottelun puolella. Joku sen verran taitaa olla, ja sellaista huhupuhetta joskus kuulin, että olisiko Anette mennyt ilman käytännössä mitään mattoharjoitteluun ja ekaan vapaa-otteluun. Joo, näin mäkin muistan kuulleeni, mutta tuo pystyottelu on niin hyvä tasoinen, että mikäli vaan pystyy se ottelun siellä pystyottelupuolella pitämään, niin varmasti riittää eväät. Kyllä. Myös vapaa-ottelupuolella. Selkeästi löytyy molemmilta ottelijoilta kunnioitus toisen pystytaitoja kohtaan, koska aika rauhaksi on oteltu, kohta 2 minuuttia otteluun mennyt ja hirveästi ei ole osumia vaiheelta.
Mä arvioisin, että tämä matsi tähän asti muistuttaa kaikista eniten ammattilaisvapaa-ottelua näistä tämän turnauksen matseista, koska tässä on kummallakin ottelijalla malttia ja aloitus on huomattavasti rauhallisempi. Ei ole ehkä sitä niin kuin amatööriä ja nuoria ottelijoita kuvaavaa kärsimättömyyttä nähty vielä ainakaan tähän asti lainkaan. Kyllä, kokemus paistaa. Kyllä. Hieno sivupotkuyritys sieltä Kohtamäeltä, mutta hyvin kontras Anette lyönneillä takaisin. Ensimmäistä erää enää 30 sekuntia jäljellä ja tätä on siinä mielessä vaikeampi pisteyttää kuin ehkä useita aikaisempia matseja, että tässä on ollut paljon enemmän malttia ja vähemmän suorituksia. Kumpikaan ei ole varsinaisesti vielä nyt saanut selkeästi kirjattua omiin nimiinsä tätä. Ei, ja molemmat ottelijat on pysynyt aika tossa. No sieltä tuli. Sieltä hienosti Kyllä. kopauttaa Österberg Kohtamäkeä. Toi voi tehdä sen, että tää oli Anetten erä. Kyllä mä sanoin, että tuolla se erä kääntyi Österbergille. Kyllä. Että Se oli selkeästi tän erän väkevin suoritus. Ainakin äkkiseltään näytti, että siinä jopa vähän kolautettiin tonttiin Tiia Kohtamäkeä. Kyllä, ellei sitten liukastunut. Että. Kyllä mä väitän, että kolautettiin tonttiin. Katsotaan mitä hidastus sanoo. Mä luotan suhun. Mut kypsää ottelemista tosiaan molemmilta ja tarkkaa pystyottelua. No en tiedä. Kyllä se kolahti hyvin, mutta olisi ehkä sopivassa liikkeessä oltiin, niin Kyllä. samalla vauhilla mentiin tonttiin. Fiksusti oteltu Anette Österbergiltä. Pienellä vaivalla todennäköinen erävoitto. Kyllä. Molemmat on selkeästi tiimissä kunnossa ja varmasti kaasutankki riittää. Ja ennen kaikkea se, että kun otellaan tällainen fiksusti ja tarkasti, niin siihen ei ole ensimmäiseen erään nyt kulutettu vielä kovin isoa annosta sitä bensatankkia. Ei kyllä jää selkeästi, no vielä on toinen erä näkemättä, mutta jos menee kolmanteen erään, niin voi hyvinkin löytyä paukkuja molemmilta lopettaa matsi siellä. Että. Olettaisin, että Anette Österbergin tainyrkkeilytausta istuu sen verran tiukassa, että se ottelustrategiaan osittain liittyy se, että ensimmäinen erä on rauhallinen ja toinen nopeampi ja kolmas vielä nopeampi. Kyllä. Kohtamäki selkeästi tiedostaa faktan, että ensimmäinen erä todennäköisesti meni Österbergin nimi ja lähtee aggressiivisesti hyökkää ja painaa Österbergia tuonne häkkiin vasten ja hakee sitä dominoivaa positioa yhdessä jalassa kiinni, mutta Österberg kyllä maltillaan hienosti puolustaa nuo yritykset tossa. Tiia Kohtamäki varmasti haluaisi matsin mattoon, koska käsittääkseni hänellä on kuitenkin enemmän sitä mattoharjoittelukokemusta ja Anette haluaisi varmasti pitää tämän pystyssä tai hakea sitten tai clinchin tuolta ja päästä jakelemaan polvia ja hallitsemaan sitä kautta. Hyvä tasapaino Anetella tuossa puolustuksessa. Kyllä. Ja näkee, että ei purista turhiin, että ottaa tolleen maltilla ja fiksusti, kun taas Tiia vähän jopa puristaa aika paljon tuossa häkkiin vasten, että riskillä yrittää saada tonttia omalle mukavuusalueelle. Ja sieltä se tulee. Tiia Kohtamäen on järkevää mennä tuohon iholle ja hakea matsimattoon myös siitä syystä, että hän on 10 senttiä lyhempi. Matossa se ulottuvuusetu ei ole niin tehokas enää. Nyt on tilanne taas vähän passivoitunut, ollaan siinä hälfissä. Tiia yrittää hakea selkeästi mounttiin, mutta hyvin Anette sitoo ton jala. Ei selkeästi halua viihtyä tuon Matos, että kävelee koko ajan tuota häkkiä päin ja yrittää nousta sieltä. Et ei halua jäädä kikkailemaan tuonne mattoon ja tiedostaa sen, että saattaa olla heikompi tuolla tontissa. Hyvin Tiia prässää kyllä. Kyllä. Todella rauhallisen oloinen Anette Österberg, vaikka suht koht huonossa positiossa. Joo, molemmilla on kyllä huomattavan kypsä lähestymistapa tähän otteluun. Kumpikaan ei ole hätiköinyt eikä ole positiosta tai tilanteesta huolimatta niin semmoisia mitään paniikkiratkaisuja tai muita virheitä sortunut tekemään, vaan ovat kärsivällisesti katsoneet, että mikä on järkevin tapa edetä. Ja Lassi Minkkinen nostaa ottelijat pystyyn. Reilu 20 sekuntia erää jäljellä ja näillä näkymin veikkaisin, että tuolla mattohallinnalla niin erä on menossa Kohtamäelle.
Joo, siinä oli kuitenkin melko pitkä pätkä hallintaa myöskin siinä häkin seinään vastaan tapahtuneessa pystypainissa. Kyllä. No nyt katsotaan, vauhdikasta pystyottelua. Saako ryövättyä lyönneillä tämän erän vielä nimiinsä. En tiedä, kyllä siinä tuli sen verran puolia toisin, että en lähtisi tosta tilanteesta sanoa mitään. Kyllä. Olisiko se nyt sitten meidän kirjoissa, Aleksi, niin, että ensimmäinen erä Anette Österbergille ja toinen Tiia Kohtamäelle? Jos jotain pitää veikata, mutta ei haluta. Aivan. Mutta näin se voisi melkein olla. Että tulee mielenkiintoinen kolmas erä, koska molemmat aivan varmasti lähtee hakemaan sitä voittoa ja kisapassin leimausta, niin Kyllä. voi tulla vauhdikas erä. On, ja kyllä mä väittäisin, että ainakin kulmamiehet on sitä mieltä, että olipa arvostelu nyt kumpaan suuntaan hyvänsä, niin erot on olleet niin pienet, että varmasti on järkevää laittaa kaikki peliin nyt tähän kolmanteen erään ja pyrkii varastamaan se matsi. Joo, ei siinä kummallakaan ole varaa niin kuin lähteä varmistelemaan mitään, kun mikään ei ole varmaa. Avustajat Häkistään, 3. ja 5. erä. Minuutin erätauko on lyhyt. Oh. Todella freeseiltä näyttää Kyllä. neidit vielä, että 3 minuuttia aikaa hakea kisapassi MM-kisoihin. samoin fiiliksi lähdetään kuin eka erä alkuun. Rauhassa tarkkaa katsellaan, mitä toinen tekee. Liike ei ole hidastunut kummallakaan yhtään ensimmäisestä erästä. Ei. Selkeästi tuon Tiiankin itsevarmuus tuohon pystyotteluun kasvoi tuossa viimeisen erän lopussa, kun seisosin sen muutama iskujen vaihdon Aneten kanssa. Et ei ole mikään hätä ainakaan viedä tuonne tonttiin. Kyllä. Siinäkin lähti rohkeasti lyömään alapotkuun vastaan eikä väkisin viemään tonttiin. Että kyllä tässä voi tulla vielä mielenkiintoisia hetkiä. Ei sillä, että matto ei olisi mielenkiintoista. Mutta kyllä tämä pystö on draaman kaarta aina täynnä. Näin on. Se on se yksi oikeaan kohtaan osunut pommi, mikä voi lopettaa tämän leikin. Sieltä Tiia hakee iholle, mutta hyvin sai lantio eteen Anette ja sen verran sai pysäytettyä sitä liikettä ja alasvienti ei tullut ja nyt painitaan siellä häkkiin vasta. Joo, vaikka alasvientiyritys oli kuitenkin ihan nopea ja tekninen. Oli hyvin ajoitettu oli. Mutta Anetella oli refleksit kohdillaan ja ilmeisesti alasvientipuolustusta on harjoiteltu paljonkin, koska se tuli ihan refleksiomaisesti se painonsiirto lantion kohdalta eteen. Ja Tiia Kohtamäen alasvientiyritys toppasi siihen. Ja taas mennään pystyssä. Kumpikaan ei yritä prässillä ottaa tuota häkihallintaa, että pyöritään tuossa aika keskellä ja aika neutraalisti katsellaan, että mitä toinen tekee. Että Kyllä tuosta ottelustanssista nyt näkee sen, että Anetella ei ole ainakaan tuon liikkumisen perusteella niin pienintäkään suunnitelmaa alasvientiin suorittaa. Ja Tiia Kohtamäki taas siirtää painoa monesti paljon alemmaksi ja stanssi on vähän sellainen, että kun paikka aukeaa, niin mattoon olisi tarkoitus mennä. joo. Sieltä tulee hyvä alapotku kyllä Anetelta, että ulottuvuus etu on kyllä ratkaisevassa roolissa tässä Näin on. pystyssä. Hienosti katsoi etukäden sieltä vastaan. Hyvin osaa Anette pitää tuon oman ulottuvuusetun puolellaan ja liikkuu just sillä etäisyydellä, että Tiia Kohtamäen lyönnit ei löydä maaliin. Todella näppärästi liikkuu. Kevyin jaloin, rento liike, hyvä itseluottamus ja varmuus omasta tekemisestä. Todella kauniin näköistä. On ja ennen kaikkea sellaista taloudellista kanssa, että turhat liikkeet on minimoitu. Ei kuluta itseään, mutta pysyy just sopivalla etäisyydellä. Kyllä. Hyvin vartalopotkuja molemmat antaa. Joo. Sieltä pistetään vielä erän loppuun. Vähän iskujen vaihtoa. Tiia hakee alasvientiin, mutta oli sen verran hepponen, että Anette katsoo noin tarkkaan. Vauhdikas ottelu saatiin päätökseen. Kyllä. Ja Anette nostaa itsevarmaan olosena kädet pystyyn. ruuvi kiristi sitä mukaan, mitä pitemmälle edettiin. Kyllä. Selkeästi Anette Österberg laittoi tuossa ottelun viimeisellä minuutilla ihan uuden vaihteen silmään. Kyllä. Mutta hyvä ja tasainen matsi. En uskalla. Oli kuitenkin sen verran hyviä hetkiä molemmilla, että en uskalla tässä arvioida. Ehkä jos pakotat, niin sanoisin, että ehkä BJ-sentteri Anette Österberg teki enemmän, mutta missään nimessä ei olisi ryöstöstä kyse, vaikka Tiia Kohtamäkikin tämän veisi nimiinsä. Joo, en mä ainakaan uskalla sanoa mitään, että voi mennä ihan kummin päin ainakin mun silmissä. Että
mutta mä en tiedäkään mistään mitään. Mä en arvostelutuomari. Mutta kyllä molemmat teki hienon duunin ja otteli todella ammattimaisesti. Se on nyt päällimmäisenä mielessä. Kaikki tuomariääni Anette Österberg. Lähtisin väittämään, että helposti Abban voittomatsin kanssa niin ehkä teknisimmästä ottelusta kyse Samaa mieltä. tämän turnauksen ehdottomasti samaa mieltä. Naisten 56,7 kilosten sarjan tuore Suomen mestari Anette Österberg, BJ Center, hopea Tiia Kohtamäki, GB Gym. Ja pronssimitalisti Revolution Fightin Annu Ristimäki. Kyllä. Annu ja Anette otti eilen tiukan ottelun keskenään. Ansaittu pronssimitali Annulle. Ja hopea GB Gymin Tiia Kohtamäki. 56,7 naisten sarjassa on kova taso amatöörien huipulla. On. Suomen mestari tässä naisten 56,7 kiloista On siellä luokassa on tilaa uusillekin nimille, että molemmilla leideillä tosiaan ikää se 30 vuotta, niin mielellään näkisi uusiakin kasvoja. Mikäs sen parempaa, jos saataisiin kaikkiin painoluokkiin paljon uutta ja tuoretta sukupolvea. Kyllä. Vielä kerran aplodit voittajille. Seuraava ottelu. Ja jatketaan naisilla. Naisten 61,2 kilosten sarjassa. Kyllä vai. Punaiseen kulmaan saapuu VFC Warriorsin Janika Antinmaa ja siniseen kulmaan Oulun kamppailuklubin Heidi Vuoma. Siinä on naisilla pituus identtinen. Ikä on Heidi Vuomalla 10 vuotta enemmän kuin Janikalla. Ikää 39, Janikalla 29. Janikalla näyttäisi rekordi näyttävän pyöreätä nollaa, kun taas Heidillä rekordissa lukee 20, mitä se taas tarkoittaakaan. Tainyrkkeilytaustaa näyttää Heidillä olevan ja meritteinä SM-mitallisti. Veikkaisin, että Heidi Vuoman rekordin kohdalla kirjoitettu 20, niin varsinkin mikäli puhutaan voitoista, niin siinä on sitten useammalla otteluita yhdistelty, koska harvalla amatöörillä ylipäätään on 20 voittoa listallaan. Aivan varmasti puhutaan tainyrkkeilyotteluista, luulisin näin. Kyllä vaan. Painoeroa juurikaan ei ole ja pituus on identtinen, niin kuin sanoit. Tässä on nyt sitten kokemus ja ikäeroa merkittävästi. Heidi Vuoma on SM-mitalisti, mutta tarkoitetaanko tässä nyt sitten kuluvan vuoden SM-kisoja? Kyllä voi olla itsensä toteuttava ennustus. Kyllä. Tosiaan painoero ei hirveästi ole senkään takia, koska kisat ovat kaksipäiväiset ja nyt ellen hirveästi valehtele, niin lauantaina on ollut ensimmäinen puntari ja sitten on ollut ottelut ja sunnuntaina toinen puntari taas aamulla, että kisailijat on joutunut olemaan hyvin lähellä ottelupainoa koko ajan. Joo, amatöörikisoissa ylipäätään noita suuria painonvetoja ei ole mahdollistakaan tehdä, koska punnitus on aina kisapäivän aamuna. Ammattilaisten puolella taas punnitus on aina vuorokausi ennen ottelutapahtuman alkua ja silloin painonvedolla on täysin toisenlainen merkitys. Häkkiin saapui Janika Antinmaa. Häkissä oli odottelemassa Heidi Vuoma Oulun kamppailuklubilta. Ja Lassi Minkkinen kertoo jälleen viimeiset vihjeet. Varmaankin kehottaa noudattamaan sääntöjä ja hänen ohjeitaan ja varmistaa, että molemmat on valmiit ottelemaan. Kohta käynnistetään ensimmäinen erä. Rohkeasti lähtee Janika lyömään. Hyvin Vuoma kattoo ja iskee vastaan hyvin. Rohkeata pystyottelua molemmilta naisilta. Nyt kyllä ei hirveästi oteta taka-askelia. Joo, nyt on kyllä tyrmäystä ja ei mitään tyyppinen lähestymistapa molemmille. Hieno vartalopotku sieltä Mutta se Heidiltä. kostautuu alas vielä niin. Kyllä. Janika Antinmaa hallitsee tällä hetkellä mattoottelua sitä päältä. Ja pääsee malttiin.
Ja sieltä satelee iskuja. Niin kuin aikaisemmin pääsit jo kehumaan VFC Warriorsin mattotyöskentelyyn, niin tässä se taas nähdään. Kyllä. Taitaa olla Janne-Pekka Pieteläinen siellä, joka on neuvonut, että mistä naruista vedetään. Ja sukunimi Kaimani Jarno Nurminen myös. Kyllä. Kovia tekijöitä tunnetaan ihan kansainvälisestikin. Olin Saksassa leirillä tuossa viime vuonna ja siellä herroja kehuttiin kilpaa. Ja syystä. Kyllä. No niin, ja taas alasvientiä. Tämäkin ottelu toiminnan täyteinen. Kyllä, Jani Kantimaa on selkeästi päättänyt, että nyt Heidi pysyy loppuajan tuossa alla ja hän aikoo lyödä. Pääseekö saidiin ja vielä on toinen jalka siellä Vuoman guardissa. Tänään tullut tutuksi tämäkin positio, half guardi, hyvin yleinen vapaaottelussa. Päällä olija pystyy vielä ihan okosti lyömään, mutta ei ole niin hätä alla olijalla. Ja se on aika yleinen positio vapaaottelussa. Siellä on nyt Heidi Vuoma ikävästi niska häkkiä vasten. Huonossa positiossa Janika jakelee alapotkoja jaloille ja vartalonkin siinä matkalla ja hyvin prässää ja pistää Heidi ahtaalle. Tästä matsista ei intensiteettiä kyllä puutu edes ensimmäisestä erästä. Ei, kyllä on todella toiminnan täyteinen. Alkuun lyötiin silmät kiinni ristissä, katsottiin, että kumpi nukahtaa ja nyt sitten Janika on päättänyt, hieno alasvienti. Hän pitää matossa ja tosi nätisti todella suoraan saidiin. Nyt hakee itse sinne halfiin. Haluaako passivoida vähän siitä ja varmistaa, että Oulun kamppailuklubi Heidi Vuoma ei pääse mitenkään sviippailemaan tai muuta. Onko aikomuksessa kenties lyödä sitten sitä halfista? Oho. Hienosti potkaisee upkickillä tuolta alhaalta ja pääsee Heidi nousemaan ja taistelemaan. Voiton tahto ei kyllä kummaltakaan puutu. Heidi Vuoma teki hyvin siinä loppuun duunia ja koitti varastaa erän nimisen. Kyllä. Vegas on vetovoimainen kaupunki. Selkeästi. Selkeästi tytöt haluu kanssa kisakoneeseen ja Vegasin reissulle tavoittelemaan MM-kultaa. Katsotaan miten hidastukset nyt näyttää. Siinä nähdään rohkeita iskujen vaihtoa. Janika osuu 2 kertaa putkeen takakädellä ja sitten Heidi pääsee puolestaan antamaan vähän takaisin Janikalle. Siinä vähän pyörähdettiin varmuuden vuoksi. Ehkä mietittiin spinning backfistia siellä, jos Heidi olisi lähtenyt iholle. Hienosti ajateltu Janikalta. Kyllä. Janika on hyvin saanut noin alasviennit toimimaan. Siinä mennään kyllä oppikirjamaisesti alas. Molemmat näyttää vielä hyvissä hengen ja ruumiin voimissa olevat. Varmaan virtaa riittää vielä toiseen ja kolmanteen kierään. Siellä on hanska pois paikoiltaan. Lassi Minkkinen käy laittamassa peukun paikalle ja ottelu jatkuu. Siinä meinasi tulla vähän rosvosektorille alapotkuun, mutta ei näytä naisten tahtia hidastavan ja jatketaan vääntöä sinne häkin vierelle. Tasaväkistä on. Siinä haetaan vähän sikailuikin, vähän tekniikka nyt unohtuu naisilta ja haetaan vähän sikailuliikkeitä, viedään hanskaa tuonne suun eteen ja siinä olisi pitänyt molempia lähteä taistelemaan underhookista, kun vähän keskityttiin vaan siihen toisen kiusaamiseen. Mutta menee se noinkin. Ja Janika Antinmaa vie jälleen kerran matsin mattoon ja päätyy kasan päällimmäiseksi. Pää on siellä giljotiinissa, mutta ei taida olla vaaraa tästä positiosta. Nyt Heidin pitäisi päästä saamaan hänen oma vasen jalkansa tonne Janikan selän taakse ja estämään sen liikkeen, koska nyt kun Janika pääsee tonne puolelle, niin toi giljotiini on helppo puolustaa tosta. Kyllä tuosta halfista tuo giljotiinin saaminen vaatii aika paljon skillsiä. Kyllä. Ja sieltä purkautuu.
Janika hakee sieltä, pyrkii hakemaan toisen jalan vapaaksi. Hienosti Pääseekö sai Mount polven ohi Hälffistä ja nyt on Mountissa. Ja lähtee varmaan lyömään tosta ja Heidi ehkä lähtee kääntämään selkää, ellei halua olla vastaanottavana osapuolena noissa mattolyönneissä. Nyt sitoo kyllä hyvin Janikan kädet, toisen käden ainakin. Menee vähän takaraivon puolelle siinä tahattomasti. Ja sitten on täysmountti. Ja nyt alkaa rumpusoida. Hyvin yrittää siltaa siinä Heidi, mutta vähän se parhain liike siitä uupuu ja Janika pääsee jakaa hyviä lyöntejä tuosta päältä. Hyvin katsoo siitä käsien välistä suoriin. Hyvin malttaa pitää noita jalkoja tarpeeksi lähellä tuota Vuoman kroppaa ja painoa alhaalla. Sieltä on vaikea nyt tulla ylös. Käy vielä välillä vähän käyttämässä hanskaa siinä Heidin Vuoman suullakin. Että ei... Ja siinä hieno sviippi Heidiltä. Sieltä tuli. Alkohan Heidi vähän ketuttaa toi hanskan suuhun työntäminen, niin oli pakko lähteä sviippaan. Siinä on näköjään tommonen vastavaikutus. Ei parane suututtaa Heidiä. Oulun kamppailuklubi Heidi Vuoma kyllä hienosti kääntää erän loppu vielä itselleen, mutta en tiedä riittääkö, miltä näyttää arvostelutuomareiden papereissa. Mutta ehkä tuossa oli kuitenkin Janikan hallintaa pitempään. Näin mä veikkaisin kanssa. Toinen erä saatiin päätökseen. En haluaisi toistaa itseäni, mutta jälleen kerran erittäin vauhdikasta ottelua. Kyllä nämä finaalit on kyllä todella kovatasoisia ja vauhdikkaita otteluja. Kyllä faktat voi sanoa useampaankin kertaan. Siellä nähdään se, taisi olla tää erän lopun hieno sviippi, millä Heidi Vuoma hakeutui sitten alta päälle. Nyt se nähdään, kumpista haluaa enemmän. Joo, näyttää siltä, että tasollisesti tavallaan niin taitojen puolesta niin molemmilla on kyllä ihan mahdollisuus tää niminsä kirjauttaa. Kyllä tiukka ja tasasta on ollut, että voi kääntyä ihan miten päin vaan. Vähän on se isoin into hiipunut ehkä tosta pystyottelusta, jos nyt uskallan näin nopeasti sanoa, että ei ehkä ihan niin rohkeasti lähetä siihen kuin se eka erä alussa. Joo, molemmilla selkeästi löytyy kunnioitus toiseen. On ja molemmilla selkeästi tuo mattotyöskentely on taidollisesti korkeampi tasosta kuin pystyssä. Kyllä. Yhtään väheksymättä Heidin tainyrkkeilytaustaa. Ainakin tämän matsin arvion perusteella niin siellä ei ole montaakaan kertaa kumpikaan tehnyt sellaisia siirtoja, mitkä kielis mistään kokemattomuudesta tai siitä, että olisi jossain positiossa, mistä ei tiedä, että kuinka lähtee parantamaan omia asetelmia. Ei, hyvin on oteltu. Siinä taas vähän tilanne pysähtyy. Ollaan taas siinä hälffissä. Heidi sitoo alta Janika itteensä ja Janika todennäköisesti yrittää jossain vaiheessa lähteä ohittaa. Ei sieltä Lassi Minkkinen nostaa ottelijat ylös. Sen verran passiivista ottelu oli. Jatketaan pystyssä. Rohkealla eteenpäin liikkeelle lähtee Heidi Vuoma etenemään. Vähän liiankin rohkealla. Se kostautuu ja Janika Antinmaa saa alasvien. 1,5 minuuttia jäljellä viimeistä erää. Heidi Vuoma hakee kuitenkin alta hyökkäyksiäkin. Nyt ei ihan mennyt siihen suuntaan, mihin heitä toivoi, mutta aktiivinen kuitenkin on koko ajan. Kyllä vähän liian rohkeasti lähti kokeilemaan siinä käsilukkoa tai triangelia ja vähän menetti positio siinä. Vielä hanskasta tai ranteesta ote kiinni ja Janika joutuu vähän taistelemaan, että pääsee irti tosta. Nyt Heidi on pyörähtänyt mahalteen sinne, mutta ote pysyy hyvin siellä. Kyllä, mutta siitä pääsee nyt sitten selkään tai mounttiin ainakin. Kyllä, siellä on hanska irti ja noniin. Mountti on. Ja nyt sitten varmaan lyöntipeliä avaamaan. Ensin positio varmistetaan ja
Nyt on kyllä vähän sillä tavalla, että siinä on vielä Heidille tilaa tulla ylös, koska juuri näin. Hienosti sillattu ja sviipattu. Ei saanut Janika painoa tarpeeksi laskettua siihen Heidin päälle ja ei päässyt sitä positiota varmistamaan. Se kostautui heti. Janika lähtee avaamaan vielä guardia ja ei ihan rohkene yrittää lukotusta, mutta vähän pelottelee siinä Heidiä, että Heidin isoin into lähti. Se ei saa Heidikään jaettua siinä yhtään lyöntiä enää ja se on siinä. Kyllä Heidi näyttää vähän pettyneeltä ja Janika ehkä vähän huojentuneelta, että en tiedä miten tuomarit näki tämän, mutta tasainen matsi kyllä, mutta jos täytyisi arvioida, niin kyllä mä ehkä enemmän odottelisin kullan matkaavan Tampereelle VFC Warriorsin Janika Antinmaalle. Kyllä. Vielä viimeisen erän kohokohti ja siinä hyvin ajoitettu alasvienti Janikalta. Vähän lähti ryntäämään Heidi muutamaankin eri otteeseen. Tämän ottelun voittaa kaikki tuomariäänin punaisen kulman Janika Antinmaa. Odotetusti voittaja VFC Warriorsin Janika Antinmaa. Tässähän voi odotella laittaa sivubisneksenä jonkunnäköistä ennusta ja puhelinta pystyyn. Tässä naisten 61,2 kiloisten sarjassa on myös yksi pronssimitalisti Espoon Kerähaiden Gia Wimberg. Yksi pronssimitalisti myös saatiin tähän 61,2 kiloisten sarjaan. Espoon Kehähaiden Gia Wimberg. Myöskin kokenut pystyottelija. Ja kyllä. Gia Wimberg itse asiassa koki ikävän tyrmäystappion eilisessä ottelussa Heidi Vuomaa vastaan. Oliko tää nyt se backfist-tyrmäys juuri? Spinning backfist. Joo, kyllä itse asiassa. Mä itse missasin kyseisen tapahtuman, mutta tai näin muuten ottelu, mutta just silloin satuin katsomaan toisaalla ja ei ollut hienoa screeniä, mistä olisi nähnyt replayin. Niin. Sä sometit silloin. Se kostautui heti. Janika Antinmaa VFC Warriors kultaa, Oulun kamppailuklubi Heidi Vuoma hopeaa ja Gia Wimbergille SM pronssi. Ja meillä on jäljellä tänään vielä, fuskataan hieman papereista, 4 ottelua. 4 ottelua vielä, kyllä. Seuraavaksi mennään junnujen sarjaan. Painoluokka on 65,8 kiloa ja siellä kohtaavat Finn Fighters Gymmin Samuel Westerlund ja MMA Kuopion Kasper Vuorijärvi. Seuraava ottelu käydään junioreiden 65,8 sarjassa. Siniseen kulmaan kuulutellaan Kasper Vuorijärvi MMA Kuopiosta ja lempinimenä Kasperilla on Liharekka. Kasper Vuorijärvi pääsi suoraan finaaliin. Arpa Onni kävi ja ei joutunut ottelemaan semareissa. 16-vuotias Vuorijärvi on 175 senttiä pitkä ja ottelusaldo näyttää puhdasta 5 voittoa, ei tappioita. Lajitaustaksi on kerrottu tainyrkkeily, josta on nuorten SM-hopeamitalli 2015 vuodelta. Eli tämän perusteella voitaisiin olettaa, että ainakin pystyottelua hallussa. Kyllä. Tai ainakin hänen vahvuuksiaan, koska kerran SM-mitaleitakin sieltä on haettu. Punaiseen kulmaan saapuu Finn Fighters Gymmin Samuel Westerlund, joka on vuoden Vuorijärveä vanhempi, eli 17-vuotias, hieman pidempi, 4 senttiä pidempi, 179 senttisenä ja omaa muutaman matsin enemmän kokemusta, 7 voittoa ja 2 tappiota. Ja lajitaustaa tulee brassijutsusta, avoimessa Euroopan mestaruus kultamitalli ja omassa sarjassa myöskin. Joten ennakkotietojen perusteella voitaisiin arvella, että Finn Fighters Gymmin Westerlundin etu olisi mattopuolella ja MMA Kuopion Vuorijärvellä taas pystyottelussa. Jos Vuorijärvi pääsi suoraan finaaliin, niin Westerlund on sitten mennyt senkin edestä vähän pidemmän kaavan kautta. Eilen oli 2 ottelua. Ensimmäinen ottelu Mika Niemistä vastaan split decision. Pojat veti pitkän sodan ja molemmat kävi siellä pyllähtämässä kovien lyöntien toimesta. Ja toinen ottelu Jesse Mutikaista vastaan. Yksimielinen tuomaripäätös, joten Westerlund on ainakin urakoinut koko viikonloppu edestä. Kyllä, kasvoista näkyykin vähän, että jotain on tehty, mutta voi tietysti olla harjoittelujälkiäkin. Ja ottelu käyntiin. Heti lähdetään hakemaan alasvientiä Samuel Westerlundin toimesta ja nätistihän se hoituukin. Hienosti yrittää triangelia sieltä omoplaattaa, molemmilta hienoja
PJ-teknikoita. Nyt giljotiini näyttäisi olevan, onko jopa kohillaan siellä. Hienosti hakee tuollaisen Marcelo tyylisen pelkkä pää giljotiini ja lähdetään työntämään kättä vähän. Westerlund selkeästi ei halunnut nyt pystyä erä aikailemaan, vaan suoraan omalle vahvuusalueelle. Ja jos mahdollista, niin matsi saman tien lopetusvoitolla kotiin, niin ei tarvitse kokeilla, että kestääkö edellisten matsien jäljiltä kunto. Kyllä. Ja taas ollaan siinä half guardissa. Ei näytä kyllä Vuorijärvi kovin huolestuneelta, mitä äsken tuossa kamerassa näkyi naamaa, että taitaa olla tilanne ihan hallinnassa. Ainakin toistaiseksi. No nyt Westerlund pääsi ainakin hetkellisesti sideen ja mounttaa. Hienosti maltilla puolustaa Vuorijärvi. Kyllä. Todella ei hätäile ja sai tekemistä. päänkin vapaaksi sieltä. Molemmilla selkeästi kokemusta matosta, koska Samuel Westerlundilla on paljon lajitaustaa BJJ:n puolelta. Ja hienosti Vuorijärvi puolustaa, niin voisin päätellä, että sielläkin on kotiläksyt tehty. Joo, vaikka Vuorijärven lajitaustaan ei jotain merittäjien ilmoitettu mattokokemusta, niin Westerlund on meritoitunut siinä ja näin hyvin hän puolustaa, niin kyllä siellä nekin taidot näyttää olevan hyvin hallussa. Nyt kyllä. lähtee Westerlund suoraan nilkkalukkoon hakee. Katsotaan, onko Vuorijärvi kokenut. Harvinainen lukotus, mutta näyttää kyllä ihan hyvältä. Ei näytä huolestuneelta Vuorijärvi ainakaan, mutta maltilla kattelee, mutta nyt no tietää kyllä mitä tehdä. Mutta toisaalta niin näyttäisi Westerlundkin tietää. Nyt on melko lailla harmillisessa asennossa. Nyt on solmussa. Joo, mutta pääsi irti. Hienosti pääsi Vuorijärvi selkään tuosta puolustuksen tiimelyksessä. Putoo kyllä tosin sieltä heti pois ja Westerlund jää päälle, mutta vauhtia ja tilanteet ei tästä ottelusta ainakaan puutu. Hyviä scrambleja on kyllä koko ajan. Mutta ehkä tässä on pitempi korsi kuitenkin mennä tuonne Westerlundille tähän asti mattotyöskentelyn puolelle. Kyllä Vuorijärvi on puolustanut hyvin, mutta ei ole vielä päässyt oikein hyökkään hirveästi. Ei, äsken pääsi vähän triangelia kokeilemaan, mutta tosi nopeasti Westerlund lipsahti pois sieltä. Että todella hienoa teknistä tekemistä nuorilta sälleiltä 16-17-vuotiaat. Ei tää junnojen matsilta näytä millään mitään. Ei, todella teknistä. Siellä haetaan suoraan käsilukkoon. Saadaan vielä olisi aikaa nyt kiskasta se käpälä suoraksi. 10 sekuntia kuuloteltiin äsken. Ei taida kerkiä. Nyt ei riitä. Mutta vahva lopetus Westerlundilta. Kyllä. Todella teknistä tekemistä nuorilta ottelijoilta. Joo. Ja kypsää. Ei pelkästään se, että taitoja, mutta myöskin on tavallaan sitä yleensä kokemuksen mukana tuomaan viisautta siitä, että miten niitä taitoja parhaiten päästään hyödyntämään. Et ei ollut hirveästi hätiköintiä tai mitään semmoisia kokemattomuudesta kieleviä virheitä. Ei. Kevyttä nuoruuden intoa oli mukana, että rohkeasti lähdettiin yrittää ja tekee niitä virheitä, mutta se ei ole väärin, että nyt jos koskaan ne virheet kannattaa tehdä, niin juuri näin. Oppii niistä ja on vähän fiksumpi sitten vanhemmalla iällä. Tosi nätti alasventi Westerlundilta. Todella hienoa jiu-jitsua nuorilta miehiltä. Olisi toisaalta kiva nähdä myös vähän sitten vastapainoksi pystyy, kun sitä ei päästy näkemään, että tuossa Westerlund oli selkeästi nyt vahvemmilla tuolla mattotyöskentelyssä, vaikka Vuorijärvi hyvin pysyi kyydissä mukana, mutta mitenköhän sitten pystyssä? Liharekka Kasperilla ainakin näyttäisi olevan lajitaustana thai-nyrkkeilyä ja sieltä ihan jopa meritteet SMHP nuorissa 2015 viime vuodelta. Että en yhtään ihmettelisi, vaikka Vuorijärvi haluaisi pitää pystyssä. Ja sieltä tuleekin hieno vasen oikein. Sen jälkeen Westerlund hakee sinne häkkiin vasta ja siinä vähän pelottelee Vuorijärvi giljotiinillakin. No niin, sieltä Vuorijärvi kääntyy päälle. Hienon Westerlundin ilmava alasvenin jälkeen, niin malttaa ottaa siihen, kun momentumi on omalla puolella ja vaivatta kääntää asetelmat toisinpäin. Kyllä. Ei tässä kerkeä meinaa selostajat pysyä mukana, kun nuoret pojat touhuu. No se on ehkä vaikea arvioida, että kummalle puolelle tästä selitys kallistuu, selostajien hitauteen vai näiden nuorien salaman nopeiden jätkien nopeuteen. Varmaan vähän molempia. Väitelläänkö? Siinä nyt vähän taas passivoiduttiin suljettuun guardiin. Vuorijärvi päällä. Tosiaan tämä on junioreiden ottelu, joten lyönnit matossa ei ole sallittua. Painoluokkana 65,8 kiloa. Siinä on kaverit, ketkä tulee
joidenkin vuosien viiveellä sitten haastamaan Joni Salovaaraa ja Rafael Domingosia muun muassa. Kyllä, kyllä. Hyvin hakee suoraa käsilukkoa sieltä Westerlund. Nyt katsotaan, riittääkö Vuorijärven eväät puolustamaan. Ainakin nätisti nostaa ja laittaa painoa päälle. Ei huono yritys lämmätä, mutta hienosti Samuel Westerlund kyllä nollaston tilanteen. Tarttu sieltä jalasta kiinni. Ja... Ei antanutkaan. No niin, kyllä. Nyt mä haluaisin nähdä vähän enemmän Vuorijärveltä pystyy, mutta... Nyt ei Vuorijärven vaan noita jalkoja tarvitsisi hirveästi tarjoilla tuolle Westerlundille, koska silloin suunta on sen jälkeen selvä. Nyt hyvää liikettä ja täysyyden hallintaa ja suoria lyöntejä, niin sillä voisi kokeilla. Mutta ei nyt ole Westerlund antanut kyllä tilaisuutta siihen, että heti mennään liimautumaan iholle. Kyllä. En ihmettele, jos kohta nostaa tuosta katon kautta tonttiin. Minuutti jäljellä. Nyt siinä olisi chanssi jommalkummalla yrittää kääntää tämä erä tai ehkä jopa ottelukin itselleen. Siellä hakee hienosti suoraa polvilukkoa Vuorijärvi, mutta sen verran kumiukkoja nämä nuoret kaverit vielä, että se tilanne purkautuu nopeasti. Mutta Vuorijärvikin lähti ennakkoluulottomasti hakemaan tuosta käsivarsiheittoa, mutta Westerlundi sai kontrattua. Joo, ei tässä ole liikaa varmisteltu. Että on todella hienoa nähdä, että nuoret sällit uskaltaa yrittää ja kokeilla juttuja. Siellä haetaan vähän koko plattan tynkää. Pitäisi saada toi jalka tuohon kurkulle ja siitä lähtee puristaa, mutta Vuorijärvi luovuttaa sen tilanteen siihen. Westerlund oli hyvin hereillä ja selkeästi näki, mitä kaveri hakee. Ja erä lähenee loppua. 5 sekuntia jäljellä. Kyllä. Taas lähti hakemaan samaa kikkaa, mutta Samuel puolustaa hienosti. Viihdyttävää ottelemista toinen kierre. Taas kerran. Kyllä. Siellä taas Finfighters Kymin Juha Juise Saarinen ja nuori lupaus Ville Mankinen kulmassa. Äijät painaa pitkää päivää. Hyvin kestää nuoria urheja tankki, koska kumpikaan ei näytä olevan merkittävästi väsynyt. Toki hengästyttää niin kuin pitääkin, mutta näyttää siltä, että ihan perustellusti voidaan odottaa kolmanteen kierään vauhtia ja hyviä suorituksia. Siitä vähän vielä poikien taidon näytettä maton osalta. Todella väkevää tekemistä. Siinä olisi ollut rinkeli rakennusaineet jo erän lopussa kohdillaan. Siinä hienosti Westerlund nollaa Vuorijärven slämmi tarttumalla vähän jalasta kiinni ja selkeä hidastamalla vauhtia, ottamalla tukea matosta. Ja sitten kolmas ja viimeinen erä. Oho, Noniin. siellä hakee vähän Westerlund Silva ylläriä. puoli sikaa, että siinä käsiä läpyttelyn yhteydessä yritti ja vetää. Nyt on Vuorijärvellä toi taiklinchi kohdillaan. Sieltä pääsi monta polvea tarjoilemaan, mutta ei vielä ratkaisua sitten tullut. Vähän sisuuntui Vuorijärvi tuosta sikamaisesta tempusta ja antaa vähän pahaa mieltä siinä Westerlundille häkkiin vasta. Ahnaasti hakee kyllä alasvientiä. Hyvin tasapainoilee Vuorijärvi kyllä. Kyllä. Nyt on noin Vuorijärven jalkasuojat aika alhaalla. Pojat tietää kyllä tosi hyvin tässä, mitä tekee. Siellä on Westerlundilla hienosti underhookki tossa. Ja hakeeko giljotiinia siitä? No niin, rohkeasti hyppäs. Kyllä, siellä on nyt aika pystyssä toi Westerlundin pää, mutta toisaalta ehkä hän luottaa siihen puolustustaitoonsa niin paljon, että ei hirveästi hätäänty. Kyllä, siihen oli äsken just tulossa, että oikeastaan ainoa juttu, minkä olisin nopeasti... Kato, sieltä tuli! Hienosti. Ainoa juttu, minkä olisin nopeasti korjannut siinä häkkitekemisessä oli toi, että ei tunge päätä sinne kainaloon, vaan kaverin leukaa vasta. Ja se kostautui kyllä. Hienosti haki giljotiinikuristuksen. Mä ajattelin kans, että kun se pää oli niin suoraan pystyssä siellä, että röyhkeästi luottaa kyllä omaan puolustustaitoon, mutta ehkä se oli sitten vaan epähuomio. Sen verran löytyy kyllä lajitaitoa Vuorijärveltä, että tollanen ei jää rankasematta. Että... Näin se juuri menee. Pienistä virheistä maksetaan kova hinta tässä lajissa. Kyllä. Viihdyttävä ottelu. Se oli päivän viimeinen junioriottelu. Ja Kasper Vuorijärvelle kova päänahto, jos nyt tarjoilee omaa lääkettä Westerlundilla, jolla on meritteenä EM-kulta avoimessa ja omassa sarjassa brassijuutsussa. Niin sieltä giljotiinin lukutusvoitto, niin sillä voi jo vähän kehuskella saunaillassa. Kyllä, kyllä.
Pronssimitalit jaettiin Finfighters Gymin Nguyen Gan Holle ja MMA Imatran Jesse Mutikaiselle. Ja finaalissa hopeana Samuel Westerlundille Finfighters Gymiltä ja kultamatkaa MMA Kuopion Kasper Vuorijärvelle. Turun Finfighters Gym hyvin edustettuna kisoissa. Tässäkin sarjassa 2 mitallia, niin ei voi valittaa. Suomi Vaparin suurseura sen kun porskuttaa. Ja Suomen Vapaa-otteluliiton puheenjohtaja Heikki Kaijalainen jakaa siellä mitalit nuorten urhojen kaulaan. Aleksi, todetaanko, että nuorissa on tulevaisuus? Todetaan, varsinkin seuraavan ottelun osalta. Sama painoluokka 65,8 miehissä. Nyt on tunteet pelissä. Oman seuran kaveri RNC Sportklubia edustaa punaiseen kulmaan Emil Kurhela vastaan VFC Warriorsin painijyrä Ville Kyllönen. Pitäisikö se ottaa tämän matsin ajaksi noin luurit päästä ja mennä vähän rauhoittua? Ei, kyllä tää painetaan ihan tunteella loppuun asti. No siellä voi kotikatsomoissa laittaa vähän volyymia pienemmälle. Mäkin otan pari metriä sivummalle. Kerro Aleksi vähän Emilistä, kun sulla on paljon treenikokemusta ja tunnet kaveri hyvin, niin vähän semmoista sisäpiiritietoa ja knoppia nyt yleisölle, että mitä pitää silmällä tämän matsin alkaessa. Emil on todella luova ottelija, että se on näitä uuden sukupolven vapaa-ottelijoita, ketkä tekee rohkeasti ja erilaisia juttuja ja ei pelkää kyllä niin kuin ottaa rohkeasti pystyssäkin, että Emil on nuoresta saakka harjoitellut ja on muun muassa ollut tuolla Jenkeissä jo reenaamassa Kings MMA:llä sellaisten pikkunimien kanssa kuin naisissa Cyborg Santos ja miehissä nyt tulee blackout. Ai Santosin aviopuoliso vai? Ei vaan UFC 70-kilosten mestari. Kuka näitä tietää? Jäätävä aivopieru, no pahoittelen. Se on vasta siinä vaiheessa, kun se lukee Nurminen, niin sitten se vasta kannattaa tietää. Kyllä, mutta Emil Kurhela todella, no itse asiassa nyt puhutaan Ville Kyllösestä, Tampereen kova painijyrä, tulee ekana sinne häkkiin, niin mainitaan hänet ekana. Hän on todella kova luu, rekordi on 10 voittoa, 3 hävittyä ottelua, pituus 170 senttiä. Todella paljon puhetta Ville Kyllösestä, että kuulu meritoituneilta painijoilta pelkkää hyvää äijästä. Nyt häkkiä astelee Emil Kurhela tosiaan. 18 vuotta vastikään täyttänyt nuori lupaus, reenaa päivittäin erittäin kovassa seurassa meillä RNC:llä ja on leireilyt jo Amerikassa ja todella nälkäinen ja motivoitunut kaveri. Ei ole montaa vuotta ehtinyt äijä reenaa ja taidot on jo aivan huippuluokkaa. Joo, mun täytyy nyt kyllä todeta, että ihan totta puhut, vaikka puhutkin omasta seurakaverista. Että kyllä Kurhelasta on paljon keskustelua ja moni on sitä mieltä, että tässä on yksi lupaavimpia nuoria tulevaisuuden sankareita. Kyllä, sen sanoin ennen kuin ottelu alkaa, että tästä tulee vauhdikas. Nyt älkää räpäyttäkö silmiä. Kyllä se Villellä on vähän jälkiä näistä karsintaotteluista. Tuossa on vasemmalla puolella poskipäin. Vähän saanut väriä matkan varrella. Joo, tosiaan Ville otti erittäin viihdyttävän ottelun Tommi Alataloa vastaan 3 erän sota, mikä varmasti painaa, kun sitten taas Emil otti erittäin nopean teknisen tyrmäysvoiton vastustajastaan. Että siinä on ehkä pienoinen etu Kurhelalle. Kyllä. Näyttäisi olevan ulottuvuusetukin aika vahvasti Emilin puolella, mutta todella aggressiivista pystyottelemista molemmilta. Kyllä. Hienosti lyö vastaan Kyllönen kyllä Kurhelan pieneen höntyilyyn. Voin kertoa, että syke on kyllä 20-30 lyöntiä korkeampi kuin normaalisti. Onko korkeampi kuin noilla ottelijoilla? Ei sentään. Sieltä tuli yläpotku ja ei ihan napsahtanut kohilleen, mutta meni jonkun verran suojaukseen ohi kuitenkin. Mut taidokasta ja reipasta pystyottelua molemmat hakee kyllä aika isolla intensiteetillä noita osumia, että ei ole hirveästi sitä naputtelua ja paikan hakemista, vaan tosiaan lyödään heti tosi tarkoituksella alusta asti ja potkutkin tulee kovaa. Joo, vielä voisi ehkä vähän enemmän olla sitä
sitä ammattimaisuutta sen osalta, että katsoisi vähän pohjustaisi enemmän noita paikkoja, mutta kyllä tää on ainakin yleisöystävällistä. Kyllä. 1,5 minsa oteltu. Ja hyvää liikettä kuitenkin molemmilta. Ja jos verrataan vaikka edelliseen otteluun, mikä oli samassa painosarjassa, niin kyllähän toi fysiikka kehittyy näköjään 10-15 vuodessa aika eri tasolla, että noissa lyönneissä potkussa on kippiä paljon. Kyllä, hieno vartalopotku Emililtä. Hyvin kontraa kyllä Kyllönen heti lyönneillä perään. Ei hausu maaliin, mutta Kyllönen tosiaan ottelee nyt vasenkätisenä. En tiedä, onko normaalisti vasenkätinen. Äsken hienosti katsoin vaan, kun pisti tollasen uppari vauhista. Monta tukevaa vartalopotkua on Kurhela saanut läpi kyllä tässä. Ja noista statistiikoista jäi vielä mainitsematta aiemmin, että tässä on merkittävä ikäero. Kyllösen Ville on 29-vuotias ja Emil Kurhela vasta 18. Joo. Reilu 10 vuotta ja tekeminen näyttäisi olevan aika lailla samalla tasolla. Niin ihan hyvillä raiteilla ollaan. Siinä on varmasti kirkas tulevaisuus Kurhelalla, kunhan vaan jaksaa harjoitella ja pysyy motivoituneena. Nyt se erän loppuun hakee alasvientiä. Hienosti hakee alasvienen Kyllönen. Kurhela nousee väkevästi pystymään. Sen itse voin sanoa omasta kokemuksesta. Tota ei jäi kyllä ihan hevillä pidetä tuolla tontissa. Ja erä on loppumaisillaan siinä. En tiedä, toi voi painaa aika hyvin toi lopun roimasu. Mä vähän ihmettelin, että minkä takia Kurhela lähti tuossa viemään. Tai varmaankin ajatuksena oli se, että erän loppuun haetaan alasvientiä ja otetaan siitä, niin varmistellaan pisteitä itselle, mutta toi pysty kuitenkin meni mun mielestä enemmän Kurhelan kirjoihin ja siitä alasvientiyrityksestä hän Kyllönen rokotti ja käänsi sen sitten omaksi alasviennikseen. Kyllä. Tukevia lyöntejä. Hyvä alapotku Kyllöseltä, mutta siihen nopea kontraus Kurhelalta. Hyvän näköistä pystyottelua molemmilta. Siinä tuli se potku, mikä meni suojaukseen ohi, mutta ei ollut hirveästi sitä tuhovoimaa kuitenkaan siinä taustalla. Siitä hieno painikääntö. Emil ponkasee saman tien ylös. Tulee Vietarin tavoin pystyyn. Ja avustajat on komennettu pois kehästä ja toinen erä on alkamaisillaan. Mikko Aaltonen katsoo, että häkin ovi saadaan kiinni ja hammassuojattu paikallaan ja sitten ei muuta kuin taas tekemään töitä sen maajoukkuepaikan eteen. Tosiaan kyseessä on miesten 65,8 kilosten SM-finaali ja tästä on voittajalle todennäköisesti tiketti Las Vegasin MM-kisoihin. Mikään ei ole tietenkään varmaa, mutta kyllä nämä SM-kisat painaa tosi paljon tuo liiton suunnalla, että ketä sinne kisakoneeseen laitetaan. Ja kyllä kun näitä nimiä katsoo, niin ehdottomasti puhutaan maan kärkijätkistä amatööriosalta. Kyllä ne hakee nyt takakäden suoraan monta kertaa peräkkäin ja välillä se osuukin. Kyllä, hyvin osuu myös toisen etukäden uppari, mistä aikaisemmin puhuin. Se pistää sen tuosta käsien välistä. Joo. Conor McGregor-maisesti. Ennakkoluulottomasti Emil kyllä ottelee, että ei ole ikinä kaihtanut iskujen vaihtoa. Että rohkeasti lähtee vaihtelemaan. Hieno alapotku. Kyllä sieltä lähtee tasapaino. Nopeasti ottaa rytmin Kyllönen takaisin, ei anna sitä henkistä etua. Hienosti nollaa Kyllösen paine ja Kurhela. Nyt on vaarallisesti hakee selä Kyllönen, mutta taitaa tippua pois kyydistä. Kyllä. Hyvin vaihtelevia tilanteita ja molemmat iskee koukun samaan aikaan. No nyt meni pari tukevaa lyöntiä. Nyt on vauhdikasta. Kurhelan puhelimeen. Kyllä, nyt on vauhdikasta. Kyllösellä on nenä auki ja Kurhelakin ottanut koppia. Sieltä kaunis yläpotku. Ja Kyllönen puristeli vähän päätä, että ei tuntunut missään. Yleensä se tarkoittaa sitä, että kyllä se vaan tuntui. Nyt on tappelemisen meininkiä. Joo, vähän sen maltti nyt on molemmilla hukassa. Teknisesti molemmat on taitavia ja muuta, mutta ehkä niinku hyvä alapotku. Tässä enemmän pääsi sitä tekniikkaa hyödyntää, kun malttaisi enemmän katsella nyt paikkoja, eikä niin innokkaasti lähtisi siihen ristiinlyömiseen. Kyllä.
Mutta yleisö tietysti kiittää aina, kun laitetaan jalat tonttiin ja katsotaan, että kumpi nukahtaa aika. Vähän rauhoittu toi tekeminen tossa yhden rypähdyksen jälkeen. Nyt ollaan otettu vähän iisimmin. Vähän kerätään voimia ja katsellaan mihin kaverista on. Sitten mennään takaisin iholle. Ja Kurhela lähtee hakee taas, kun erään lopuilla, niin alasvientiä jälleen kerran Kyllönen pystyy nollaan. Hienosti nollas Kyllönen taas. Nyt hakee rohkeasti giljotiiniin. Voi myös sanoa tästä kokemuksesta, että tota pitkäkaulaa on vaikea lopettaa. Taas ollaan tässä half guardissa. Vauhdikas erä. Joo. Äijät antaa siinä läpyt vielä toisilleen. Nyt ei hirveästi tee mieli pisteettä. En mä pysty ainakaan. Ehkä ainoa tämmönen huomio tässä nyt, jos voisi arvioida, että miten kannattaisi jatkossa ajatella, niin Kurhela on nyt 2 erää putkeen lopussa hakenut sitä alasvientiä ja joutunut sit maksaa kovaa hintaa. Että pystyssä sitten ei ole kuitenkaan mun mielestä hätäpäivää joutunut näkemään. Että ehkä seuraavassa matsissa se viimeinen parikymmentä sekkaa, millä perinteisesti yritetään erää voittaa, niin kannattaisi hakea mieluummin pystyssä kuin alasviennillä. Joo, kyllä toi pystyottelu on toi Kyllönenkin päässyt aina välistä paukauttelemaan, mutta kyllä toi tekninen tekeminen ja ulottuvuusetu, niin ehkä sen verran kallistaa sitä kyllä tuonne Kurhelan puolelle. Silloin kun Kyllönen osuu, niin ehkä lyönneissä on enemmän voimaa. On kuitenkin melkein 15 vuotta vanhempi ottelija. Hieno yläpotku siinä. Voimatasoja on enemmän. Hienosti näyttää siinä nyökkäät, ei tuntunut missään. Joo. No niin, sit lähdetään katsoa kuka tän vie. 3 minuuttia jäljellä. Taas Kyllönen hakee tuota etukäden upparia käsien välistä. Hyvä liike on edelleen. Oh. Molemmilla, varsinkin Kurhelalla. Ja hieno tommonen vähän pyyhkäisy ja alapotku välistä toi Kurhela. Kyllä. Suoritus. Tosi erilaiset tyylit kaverilla. Kyllönen liikkuu tosi pienesti ja eleettömästi. Ja sitten taas Kurhela on tosi isoja tuollaisia loikkia, mitkä on tietenkin riskejä, mutta myös avaa hyviä paikkoja niin kuin noille alapotkuille ja muillekin. Mielenkiintoinen ottelupari. On. Tätä olisi mielellään katsonut useammankin erän. Kyllä. Kovin matse onneksi vielä tulos. Taas onnistuu toi sisäalan potku. Ja sieltä hyvin pakkii kyllä. Vähän jännittyneenä kyllä katoi, ei hirveästi saa sanaa suusta. Molemmat tyytyy nyt näköjään tätä pystypuolta esittelemään. Ei ole kummallakaan on tullut haluja alasvienteihin. Merkittävää etumatkaa kumpikaan nyt ei tässä erässä mun mielestä ole saanut pystyottelusaralla. Molemmilla on ollut onnistumisia. Ja kyllä. Molemmat ehkä selkeästi pelailee varman päälle. Niin. Ehkä näkee sen, että molemmat ehkä näkee, että on mun matsi. En tiedä. Koska selkeästi ei ainakaan vielä olla otettu riskejä. Ehkä sitten tuossa loppupuolella. Noissa Kyllösen iskuissa kyllä, vaikka ne menee suojaukseen, niin niissä on aika hyvin painoa takana. Oh. Nyt vielä Emil antaa sen verran saumaa. Hieno spinning back fist. Antaa sen verran saumaa. Siinä otettiin vähän turha riski, mutta kyllä. Niin kuin aikaisemmin puhuttiin, niin mieluummin tässä nuorella iällä kuin sitten... Nick Diaz kommentoisi tässä vaiheessa, oh we're throwing spinning shit now. Kyllä. Ollaanko taas siellä half guardissa? Joo. Hyvin on kyllä asetellut Emilit tästä tuohon, että mitä mä selitän? Tuossa half guardissa niin underhookki kädellä ja nyt lähtee nousee. Nyt on Kyllönen vähän riskillä lähti, Kurhela nousee. Ja nyt on ikävästi käsi kaulon alla. Kyllä, se on siinä. Varmasti löytyy. Tää kaveri ei luovuta. Se on nyt niin kohillaan kuin voi olla. Mutta tää kaveri ei luovuta. Taju pois mieluummin. Kyllä. Ikävä kyllä. Kyllä. Hieno voitto Kyllöselle. Kyllönen haki sen, mitä tarvittiin tuohon loppuun. Näytti selkeästi. Koska pisteillähän tää olisi voinut mennä ihan kumpaan suuntaan hyvässä. Emil Kurhela nuorena itse varmana näki, että hän kyllä sieltä vielä pääsee pois, mutta
Kyllä sen puristus oli niin hyvin kohdilla, että Aapen kierto aivoihin Kyllä. ennätti ennen kuin Kurhela pääsi positiotaan parantamaan, mutta eiköhän siinä kun saadaan verenkierto taas pyörimään, niin kurhelaiset virkoja. Joo, ei tossa mitään vakavaa ole käynyt. Rohkeasti lähti Emil hakemaan sitä spinning back kickia sinne päähän, mutta kyllä ne katsoi sen tarkasti ja meni saman tien iholle ja sitten päädyttiinkin tonne mattoon ja loppui historia. Kyllä. Varmasti valmennustiimi ja Kurhelaa itseään harmittaa kovastikin tämän jälkeen se, että melko lailla voisi nyt ynnätä niin, että se intoutuminen siihen, että kun kaveri teki jotain hienoa ja eksoottista kuin spinning backfisti, niin siihen oli pakko vastata vähän samanlaisella tekniikalla, vaikkei se siinä ottelukulun kannalta ollut ollenkaan järkevää. Ja se oli nyt lopun alku. Kyllä. Pienistä virheistä maksetaan kova hinta. Mutta kaiken kaikkiaan, niin kuin sanoin, ennen tätä dramaattisempaa loppua tällä ottelulla, että taas mielellään nähnyt useammankin erän. Siitä vielä aplodit Emil Kurhelalle, kun nousee sieltä tatamin pinnasta. Hetken siinä kesti palautuu tiukasta kuristuksesta. Takakuristuksella voittaja Ville Kyllönen VFC Warriors Tampere. Tuore vapaattelun Suomen mestari vuosimallia 2016. Kyllä. Ja hyvin todennäköisesti matkaa Las Vegasin MM-kisoihin. Kyllä. Pronssimitalit 65,8 kilosten sarjassa jaettiin Espoon Kehähaiden Jamshidi Vorjalle ja Lahden kamppailukeskuksen Tommi Alatalolle. Ja hopea siis RNC Sport Clubin Emil Kurhelalle. Pojat siellä veljellisesti juttelee kovan matsin jälkeen. Täytyy vielä sen verran mainita tosiaan siitä eilisestä, että oli kyllä ihan ehkä jopa päivän paras ottelu Ville Kyllönen vastaan Tommi Alatalo. Että todella vauhikas ja viihdyttävä ottelu. Pronssimitalisti Tommi Alatalo siis. Vielä kerran onnittelut mitalisteille. Todella kovatasoinen sarja. Oli. Tämä oli sellainen matsi, että tämän olisi ihan hyvin voinut nähdä ammattilaissäännöillä missä tahansa. Hyvin mielellään näkisin tämän otteluparin kohtaamisen joskus uudestaan. Uskon, että Emil Kurhela on samaa mieltä. Aivan varmasti haetaan revanssi vielä. Mutta Kurhelalla nyt ei hätäpäivää, jos on 18 lasissa ja tällä tasolla ottelee nyt, niin vielä on monta vuotta aikaa kehittyä ja kasvaa ja varmasti päästä sitten ainakin Suomen mestaruustasolla, niin ihmettelen, jos ei joku kerta kultaa kaulaan napsaa, ellei sitten siirry ammattilaisiksi sitä ennen. Juuri näin, ja mitä Emilia tunnen, niin todella positiivinen ja valvoimainen persoona, niin tuskin ottaa tästä hirvet. Siellä jo hymyilee matkalla pois, että ei ota tätä liian vakavasti. Tiedostaa realiteetit ja tietää, että matka on vielä jäljellä ja mahdollisuuksia on. Hymy irtoaa myös Kyllöseltä tällaisen suorituksen jälkeen. Aivan varmasti. Kultaa kaulassa. Niin. Kultaa kaulassa ja vielä lopetusvoitolla. Niitä ei montaa ole tässä turnauksessa nähty. Kolme voitettua ottelua viikonlopun aikana. Niin. Joo, siinä on aika hyvin näytöt annettu tosiaan sitä MM-kisakoneen paikkaa varten. Kyllä. Seuraavaan otteluun. Miesten 77,1 kilosten sarjassa. Ensimmäisenä häkkiin astelee sinisen kulman Juhana Vallas, Sports Academy number 1. Lempinimi Juise. Pituutta Juhanalla on 181 senttiä, 26 vuotta mittarissa ja ottelusaldo pitää sisällään puhtaat 3 voittoa. Onko Juha Saarinen antanut luvan lempinimellä? Jaa. Nyt täytyy kyllä vähän miettiä, että mitä on tullut suustaan laskettua. Se pitäisi aina Juhalta ekana kysyä. Kyllä. Punaiseen kulmaan Mika Kallio Jyväskylän Fight Clubista. Lempinimenä Kuusamon ihme. Sentin pitempi on Kallio Mika Juhana Vallasta, eli 182 senttinen ja 3 vuotta nuorempi 23-vuotiaana. Rekordi on pitempi, tosin siellä on 8 voiton lisäksi 9 tappiota ja lajitausta tulee ampumahiihdosta. Onkohan toi meriitti rankin 6 tuohon ampumahiihtoon? Mahdollisesti. Mika on
en henkilökohtaisesti tunne miestä, mutta muuten tuttu kaveri, että monessa samassa tapahtumassa nähnyt miehen ottelevan kuitenkin sen verran kokemusta, toi 17 amatööriottelua ja hyvin viihdyttävä ottelija. Ja ensimmäinen erä alkaa. Tässä nähdään aivan varmasti väkevää pystyottelua. Muistako väärit Kallio, mikä otti nyt näissä karsintaotteluissa tyrmäysvoiton? Tarkistetaan. Siinä pojat vähän mittailee. Tässä paistaa taas kokemus ja kypsyys tässä ottelun aloittamisesta. Ei ole hötkyilyä, hätiköimistä ja tarkkaa mittailua. Kyllä. Ei mikään ihme, että en muistanut Mika Kallion tyrmäysvoittoa, sillä se sattui meidän seuran Toni Toivaselle. Ensimmäisen erän tyrmäysvoitto. Se oli tosi komea yläpotku, joka ajoitettiin just oikein ja kyllä siinä oli voimaakin takana. Nukkumatti tuli sitten Toivasen noutajaksi. Juhana Vallas ottanut vähän pidemmän reitin SM-finaaliin. Voitti ensiksi Eemeli Nurkan toisen erän teknisellä tyrmäyksellä ja eilisen toisessa ottelussa Niko Skånbäkin toisen erän käsilukolla. Lopetus voittoinen ottelija. Kallio on nyt hallinnut tätä häkin keskiosaa ja sit pakottanut Juhanan vähän kiertelemään ympärillä. Ja hivenen prässannut just sen verran, että saa ton keskialueen herruuden pidettyä itsellään. Mutta todella maltilla molemmat on nyt tehnyt. Ja Vallas tarjoilee sieltä hyviä alapotkuja. Noita pari vielä lisää, niin liike rupeaa hidastumaan Kallion Mikalle. Juhana Vallas siis BJJ-taustainen ottelija ja Mika Kallio selkeästi viihtyy enemmän tuo pystyssä. Niin klassinen grappler versus striker. Kyllä. Mutta on Juhana Vallaksen ottelustanssi niin sellainen, että kyllä siinä pystystäkin tekniikkakirjoa varmasti löytyy ja onnistuneita alapotkuja on tossa jo näyttänyt monta. Mutta selvästi aina kun Kallio tulee lähelle, niin lähtee puottaa painoa alaspäin ja katselee, että saisiko sieltä alasventipaikan itselleen. Väkeviä alapotkuja. Maltillisissa tunnelmissa otettu ensimmäinen erä. Joo, ja tuo Juhana Vallas on ajoittanut nuo alapotkut monesti silleen onnistuneesti, että juuri silloin kun Kallio siirtää painon sinne etujalalle, niin se potku osuu juuri sillä hetkellä. Se on tainyrkkeilijöille ominaista. No niin, sieltä haettiin taas vähän rohkeampaa avausta. Hieno spinning back kick. Suomalaisia termejä en osaa, pahoittelen. Taimaalaisittain krokotiilihäntä. Onneksi on asiantuntemusta täällä selostamon puolella kanssa. Sano muuta. Mihin tää maailma muuten meni? Kyllä. Nyt todella vihaisesti Kallio kyllä lyö tossa. Intentions to hurt. Haluu selkeästi satuttaa vastustajaa. Tässä oli mun mielestä tähän loppuun alkoi tulla vähän sitä eloa ja jotenkin molemmat rupesivat ottaa enemmän riskejä. Että olisi ollut kiva nähdä 5-minuuttinen erä. Joo, nykyään tosiaan otellaan näillä kansainvälisen kattojärjestön IMMAFI-säännöillä turnausmuotoisesti ainakin niin 3 kertaa 3 minuuttia. Joskus alkuaikoina silloin kun nämä säännöt otettiin käyttöön, niin oli vielä 2 kertaa 5. Ja muistanko väärin, että jossain vaiheessa oli myöskin tuossa erätauon pituudessa jotain eroa noihin ammattilaismatseissa erätauon mitta on minuutti, eikö nytkin ole minuutti. Mutta mä muistelen, että silloin kun IMMAF-sääntöjä tai jotain sääntömuutoksia tuli, niin jossain vaiheessa ne erätauot oli 1,5 vai 2 minuuttia. Olisiko se jossain vaiheessa ollut, että mietittiin 1,5 minuuttia, mutta en taas aivan mutua. Voi olla, että mäkin olen nähnyt unta. Ja toinen erä. Molemmat jätkät näyttää hyvin freisiltä ja molemmilla on selkeästi kova nälkä tulla hakemaan nyt se kultamitali kotiin. Juise vastaan Kuusamon ihme. Ampumahiihto vastaan jujitsu. Perinteinen. Kyllä. Nyt ei ole striker vastaan grappler, vaan ampumahiihto ja jutsu. Kuusamon suunnilleen hirveästi jo kannata sepeliä heitellä laduille. Niin kyllä. Joo, selkeästi alapotkut rokottaa siinä vaiheessa. Mika Kallio, jos sattuu sille ladulle eksyä ja nappaa itse teosta, niin ei hyvä heilu. Samoissa tunnelmissa lähdetään. Rauhallista mittailevaa. Kyllä.
isolla liikkeellä lähtee Juhana Vallas ottaa etäisyyttä. Mika Kallio selkeästi on sillä tavalla vähän tommonen headhunteri, että se malttaa tuossa pitkään pyöriä ja katsoo paikkaa ja sitten välillä kokeilee, niin kuin äsken tuli spinning backfist ja karsintamatseissa se yläpotkutyrmäys, että sieltä etitään paikkaa sille ratkaisulle maltille. Taustalla kuuluu Jyväskylän Fight Clubin Ville Vanhanen huutelemassa ohjeita Mika Kalliolle. Ohjeesta ei jää kiinni. Ei. Ville Vanhanen on itse meritoitunut ammattilaisottelija ja ottanut monta ikimuistoista matsia. Kyllä. Muun muassa vuoden verisimmän ottelun Cage-tapahtumassa Mikko Ahmalaa vastaan. Kyllä. Siinä oli valokuvista katsottiin, että kanveesi muuttui yhtäkkiä punaiseksi. Mutta kaverit oli kuitenkin molemmat kokeneet, eikä siinä mitään vakavampaa tullut. Ne on vaan noin pään alueen haavat joskus sellaisia, että ne vuotaa paljon verta, vaikkei se ole sit sen kummempi juttu, kun vähän tikkaillaan ja sitten on sotamuistoja isovanhemmille esiteltäväksi. Tasasta on kyllä nyt, mutta hyvä maltti on molemmilla ja eivät riskeeraa hölmöillä virheillä nyt. Kumpikaan ei ole vielä lähtenyt painaa niin sanotusti liipasimesta. Ihan samat asetelmat jatkuu kuin alussakin, että sen verran tässä on noita asemia jaettu, että Kallio pitää kehän keskiosaa ja Vallas joutuu kiertelemään ympärillä. Siinä koppas vahvasti Kallio Vallasta nenään, koska selkeästi tuli hinku nopeasti päästä tonne mattoon ja saatiinkin mattoon ja hieno ohitus saman tien tonne sivupositioon. Kyllä, olisiko siellä sitten vähän oli niinku paikkaa saada arm-triangleja äsken, mutta se meni jo ohi. Joo, hienosti lähti heti hakemaan siitä sivukuristusta. Nyt Norten South-positiossa vahvasti päällä. Hienosti Vallas pyörittää tuossa matossa ja mounttaa Kallioon. Siellä on Gregor Forssellin brassijutsu coachaaminen tuottanut tulosta. Kyllä. 10 sekuntia aikaa olisi ollut mountissa, mutta hienosti Kallio kyllä lähtee pois sieltä. Ei mikään ihme, että oli hinku sinne mattoon. Kyllä siinä selkeästi on Vallaksella nenä ottanut osumaa, kun vuotaa noin paljon. Toisaalta näillä näytöillä niin suosittelisin viemään heti kun mahdollista mattua myös seuraavassa elässä, koska siellä selkeästi saa etua itselleen. Jos se noinkin nätisti ja helpon näköisesti se alasventi onnistui, niin sitä kannattaisi varmaan lähteä heti erään alkuun hakemaan, koska tuossa pystyottelussa nyt kumpikaan ei ole semmoista merkittävää etua onnistunut itselleen hakemaan, mutta mattoon kun mentiin, niin Juhana Vallas oli kyllä selkeästi vahvimmilla. Todella kova meritti löytyy Juhana Vallakselta, taisi aiemmin mainitakin jo Jiu-Jitsun purppuroiden SM3, että puhutaan ihan todella kovan luokan tekijästä maton osalta. Kyllä, ja ADCC-amatöörit voittanut joskus. Muistiinpanot on kyllä erittäin kirjavat tällä kertaa. Mutta kyllä mä väittäisin, että tuossa Mika Kallion ottelemisesta ampumahiihto tausta näkyy kyllä hyvin. Että siellä maltilla haetaan sitä, että tähtää on oikeassa kohtaa ja sit vasta vedetään liipasimesta. Tohon kohtaan olisi pitänyt iskeä joku ratamoottoripyöräily vitsi, mutta säästetään yleisöä. Säästetään. Kyllä se nyt Vallas selkeästi kuuli sun ohjeet ja lähti hakemaan tonne mattoon ahnaasti heti kun Kallio lähti ottaa etäisyyttä lyhyemmäksi, mutta kyllä se Kalliokin selkeästi uhkailee ainakin vähän. Näyttäisi hakeva kimuran tynkää ja siitä pelottelee välillä sweepillä toiseen suuntaan. Että kyllä tuossa Vallas joutuu olemaan valppaan. Kyllä, siinä nyt kimura meni jo syvemmälle. Hyökkäyksen paikka vielä tällä hetkellä. Taas ollaan tässä vapauttelulle tutus half guard positiossa, mutta nyt se vähän vaihtuu. Vallas lähtee tekemään vastatekniikkaa tuohon Kallion kimuraan. Hakee itse kimuraa. Se oli siinä. Kyllä. Se oli siinä. Ai. Nyt näyttää pahalta. Nyt näyttää ikävältä. Siinä taisi mennä olkapää jollain tavalla rikki. Ikävää. Vallas Juhana ottaa hienon voiton kyllä vaarallisesta Kallion Mikasta, joka matkalla finaaliin niin todellakin otti tyrmäysvoittoja. Kimura kun oli kohdillaan, niin siitä ei Juhana laskenut irti ennen kuin sitten vasta kun voitto oli kotona. Kyllä rohkeasti lähti Kallio hakeen kimuraa purppuravyölle, mutta tällä kertaa ei tuottanut toivottua tulosta. Joo,
Vähän ironista kyllä, että Kallio haki itse kimuraa ja siihen joutui sitten luovuttamaan. Kyllä tuon tason mattomiehellä kuin Juhana Vallas, niin kyllä sieltä löytyy aseita. Mikko Aaltonen oli onneksi tilanteen tasalla ja meni heti kun vaan näki tilanteen, mutta ehkä se oli jo sekunnin myöhässä. Mutta toi on tietysti kehätuomaritehtävä todella vaikea, koska hyvä puolustaja tuosta olisi kenties vielä luikerellut irti. Kyllä. Sitten ollaan valmiit kuulemaan virallinen tuomiojulistus. Se oli päivän toiseksi viimeinen ottelu muuten. Tässä on aika mennyt todella lennokkaasti hyvässä seurassa ja hyviä otteluita seuraten. Niin, sä oot päässyt hyviä juttujakin kuuntelemaan. Kyllä, kyllä. Siellä nostetaan voittajan käsi pystyyn. Juhana Vallas, Sports Academy, number 1. Otetaan häkkiin myös sarjan pronssimitalistit. GB-kyvit Niko Schönberg ja RNC Sports Clubin Toni Toivanen. Sarjan pronssimitalistit myös sinne häkkiin. Kyllä. Välisarja 77,1 kiloa ja pronssimitalit matkustaa Hyvinkään RNC Sport Clubin Toni Toivaselle ja GB-kymin Niko Schönbergille. Kyllä, pojat ei tainnut olla paikalla. Toni mä tiesinkin, että se ei ole paikalla. Että... Ja hopea Mika Kalliolle, Jyväskylän Fight Club. Hieno ottelu. Ampuma hiihdon rankin 6. Vuoden 2016 vapaa-ottelu Suomen... Tähän vielä Mikalle sit kattoo jälkilähetys, niin hopea jo häpeä. Hyvä matsi kaiken kaikkiaan. Kyllä. Ja kultaa Juhana Vallakselle. Juhana Vallas vakuuttava. Nollas Mika Kallion pystyotteluun ja hoiti homman kotiin tontissa. Vähän nokkautti osumaan, mutta se kuuluu tähän touhuun. Joo, ja vaikka nähtiin nyt sitten, että se etumatka oli Vallaksen saavutettavasti ollut matossa, niin sai sitten pari erää kuitenkin hyvää pystyottelukokemusta ja tosi kypsästi myös sillä saralla saavutti tulosta. Kyllä. Ja viimeinen matsi. Kevyt sarja 70,3 kiloa ja miehet Felix Lindfors GB-kymiltä vastaan, ei kun nyt valehtelen ihan omia, niin täällä on pronssimitalistilista edessä, eli siellä on GB-kymin Markus Rytohonka vastaan Hipkon Niko Koponen. Kyllä. Eikä. Eikö? Ei, Niko Koponen vastaan Janko Elias, jos nyt ulkoa muistan. No nyt on kyllä sillä oikein tavalla, että mä en kehtaa tästä hommasta laskua lähettää. Kyllä tässä on jo miesten 70,3 kilosten sarjassa Niko Koponen Hipkolta vastaan Janko Elias Finn Fighters Gym Turku. Kyllä vaan. Päivitetäänpä muistiin. Joo, eli Finn Fighters Gymin Janko Elias saapuu siniseen kulmaan ja 19-vuotias lukeutuu myöskin näihin ihmelapsi nuoriin amatööreihin, kenestä puhutaan Turulla ja Toreilla paljon. Huhutaan, että eväät riittää niin pitkälle, kun vaan harjoitteluinto jaksaa sitä lahjakkuutta tukea. Ja merkittävä amatöörisaldo on myöskin, että Jankolla on jo 16 voittoa ja ainoastaan 3 tappiota amatöörinä. Ja se on 19-vuotiaalle amatöörille huikea se on huikea kokemus. määrä. Kyllä. 169 senttiä tosiaan pituutta ja siinä hän antaa vastustajalleen Hipkon Niko Koposelle vähän etua, sillä Koponen 177 senttiä eli 8 senttiä pidempi. Janko myös harjoittelee erittäin kovien ukkojen seurassa, muun muassa Tom Niinimäki, Timo Juhani Hirvikangas. Että reeni seuraa ainakin Suomen parasta, vois näin ehkä jopa väittää. Kyllä, Finn Fighters Gym on ihan ehdottomasti yksi Suomen kovimpia harjoittelusaleja, missä on hyvin menestyneitä niin urheilijoita kuin valmentajiakin. Ilmeisesti myös junioritoimintaa aktiivista ja ainakin amatööritoiminta, koska sieltä tulee monta lupaavaa nuorta jannoa kyllä, ketkä sitten tulee nälkäisenä haastamaan näitä kokeneempia jo meritoutuneita ammattilaisia. Kyllä. Hipkon Koposen Niko on 26-vuotias eli 7 vuotta Jankoa vanhempi. Rekordi on 6 voittoa ja 1 tappio. Ja lajitaustaksi on ilmoitettu jujitsu ja 1 tainyrkkeilyn ammattilaisottelu. Mä voisin sen verran kertoa tuosta Koposesta. Koponen on käynyt meillä kanssa jonkin verran reenailemassa. Se oli samaan aikaan tuolla armeijassa mun kanssa Riihimäellä. Ja se niihin aikoihin kävi paljon Hyvinkäällä harjoittelemassa. Ja
Ja aika legendaarinen kaveri on, että nyt jos sen verran pitää antaa spotlightia tässä, niin siellä on muun muassa vapauttelun sotilaiden SM-kulta. Käytännössä 0 harjoittelulla. Jiu-jitsu-taustaa miehellä kyllä oli, mutta vapauttelu se ei. Ja hienosti voitti kultaa siellä D-säännöillä tosi, mutta todella mielenkiintoinen ja viihdyttävä kaveri kyseessä. Nyt odotetaan vauhdikasta ottelua. El Copo vastaan Sinko. Äkkiä voittaa veikkaus, Aleksi. Kyllä mä joudun meidän omaa äijää Niko Koposeen menee. Menit halpaa, kun mä en aio arvata edes. Janko Eliassi, nuori ja tekninen kaveri, mutta mun on pakko vetää kotiin päin. Molemmista on kyllä kuullut pelkästään ennusteita, että jompikumpi... Sieltä Janko lyö Koposen mattoon. Katsotaan selviikö Koponen. Hyvin saa kättä eteen. Ei kyllä. Lassi Minkkinen menee väliin. Todella hieno voitto Janko Eliassilla. Taas tyrmäys. Tyytyväinen keskeytykseen lainkaan. Protestoi Lassi Minkkiselle ja väittää... Todella hieno. Todella hieno tyrmäys. Janko jatkaa tyrmäysten tiellä eilen. Kyllä. Nyt en halua valehdella, mutta mies on kyllä aivan hirveässä iskussa. Todella kova suoritus. Tää oli monen mielestä ehkä se kutkuttavin kohtaaminen koko SM-turnauksen finaalistossa. Ja kyllä. Janko teki selvää jälkeen. En ennättänyt huomata montako sekuntia meni, mutta montaa ei kyllä ennättänyt mennä. Janko otti eilen ensimmäisen erän teknisen tyrmäysvoiton vastustajastaan ja nyt sitten SM-finaalissa ensimmäisen erän tekninen tyrmäysvoitto. Niin mies on hurjassa vireessä. On todella nopea takakäsi sieltä suojauksen yli. Ja ei tuossa matossa nyt hirveästi enää Koponen ennättänyt puolustaa. Siinä tuli 10-20 lyöntiä putkeen ja kyllä se Minkkinen ihan oikeassa paikassa oli, kun keskeytti. Kyllä. Mä oon valmis hyppää hypejunaa, että mä voin leimata kisapassia. Joo, mä oon ihan samaa mieltä kyllä. Jos näillä näytöillä ei kisapassia myönnetä, niin... Jäätävä takakäsi. Kyllä. Sitten sieltä iski tappajan vaistot ja ei jäädä ihastelemaan, vaan mennään lopettaa se ottelu. No. Ikävää Koposen kannalta, mutta Janko on peto. On ja ilman muuta se harmittaa Koposta, mutta kyllä tämä ihan perusteltu oli. Varmasti hänkin sitten hieman kun adrenaliini laskee, niin näkee, että tämä oli ihan hyvä, että tämä päättyi näin. Kyllä. Pronssimitalit. Pronssimitalit. Nyt mä luen ne uudelleen, mitkä tuossa jo hätäilin. Eli pronssia tuli GB-kymille Markus Rytöhangalle ja Felix Lindforsille. Eli molemmat pronssit GB-kymille. Vapaa-ottelun miesten Suomen mestari painoluokas 70,3. Turun Finfighters Kymin Janko Elias. Todella vakuuttavaa tekemistä. Kyllä Janko Eliassin hypejuna saa nyt uutta höyryä. Lista on nyt sitten 17 voittoa, 3 tappioa ja Merittäjä meillä ei ole tässä mainittu, mutta eikö hänelläkin ole kuitenkin arvokisan menestystä jo entuudestaan? On, kyllä niitä riittää. Siinä oli vuoden 2016 vapaa-ottelu amatööri SM-kilpailut ja laatu oli todella kova. Kyllä, tällä tavalla niin kuin ammattilaisvapaa-ottelun näköalapaikalta arvioiden, niin totean kyllä, että tulevaisuus on äärimmäisen valoisa Suomessa. Kyllä. Meillä on paljon näitä nuoria jätkiä, ketkä tänäänkin tuolla estradilla kävi näyttöjä antamassa, jotka pienen kypsymisen ja kokemuksen saavuttamisen jälkeen niin ovat varmasti ajankohtaisia nimiä meidänkin korteilla. Varmasti. Onnittelut kaikille meidän puolesta. Ja onnittelut. Kiitos Aleksi kaikkea oikein paras Nurminen. Kiitos Onne Silveira. Oli kiva rupatella sun kanssa taas. Kyllä. Ja myöskin kiitokset kotikatsomoon ja paikan päälle tulleelle yleisölle. Hienoa, että olette näin runsaslukuisesti tukemassa suomalaista amatöörivapaa-ottelua. Kiitos kaikille. Herttoniemi ja GB Gym kuittaa.